Tervetuloa Pelijohtajan peruskoulun vuoden 2013 esitykseen. Minä olen Risto Ravela, tuolla puolella on Pekka Hänninen. Ja meidän tämänvuotinen teema on otsikoitu Megapelien juhla. Käytännössä me puhutaan siis suurista kampanjoista, kampanjoista suuresta mittaluokasta. Eli suurista pelaajamääristä, pitkistä kestoista, tämän tyyppisistä kysymyksistä. Ja niin kuin mä tuossa jo totesinkin, niin tämä tekee nyt hiukan oletuksia siitä, että ihmiset ovat jo pelanneet. Se helpottaa ihan merkittävästi niiden tiettyjen, koska me tullaan nyt enemmän puhumaan asioita, että miten asioita voi tehdä myös toisin. Ja tässä on karkeasti tämä, mitä me tullaan käsittelemään lävitse tämän esityksen aikana. Ensimmäiseksi puhutaan siitä, mistä tavallaan tämmöisen, jos tehdään semmoinen oletus, että ihminen tietoisesti lähtee tekemään pitkää kampanjaa eikä vain päädy siihen, niin puhutaan vähän siitä, että mitkä, valmistelusta ja visiosta, jotka on sen kanssa tarpeellisia. Sitten puhutaan pelaajan kanssa kommunikoinnista, koska se on aina tärkeää. Ja vähän sitten, miten se tässä asiassa nimenomaan nyt on, mitkä asiat korostuu pelaamisen käytännöistä, taustamateriaalisen välittämisen kysymyksistä ja sitten pitkistä kampanjoista. Jees. Eli ihan ensimmäisenä, jos todellakin tietää tekevänsä pitkää kampanjaa, niin kannattaa miettiä vähän, että mikä se kampanjan niin kuin tavallaan ydinrakenne on, koska tässä nyt tämmöinen hyvin karkeita esimerkkejä siitä, millaista rakenteesta tässä puhutaan, että esimerkiksi jos on maantieteellisesti etenevä, niin esimerkiksi hyvänä esimerkkinä viljelläinen kampanja, hahmot aloittaa jostain, sitten se rakenne menee siellä ympäriinsä. Kampanja koostuu uusista paikoista, siellä tulevista seikkailuista, useinkaan taaksepäin ei juurikaan mennä, tai jos mennään, niin siellä odottaa ne vanhat ongelmat, ja siitä tulee niin kuin se kampanjan tavallaan ydin. Sitten on paikkaan sidotut, esimerkiksi joku tietty kaupunki. Itse vedän Shadownia Säätlässä, tässä kummaa. Sosiaalisiin verkostoihin pohjaava, eli esimerkiksi jonkinlainen hovikampanja, niin siinähän sillä sijainnilla ei varsinaisesti ole niin paljon väliä, vaan tärkeitä on ne sosiaaliset verkot, joiden ympärillä hahmot operoi, tai joiden sisällä hahmot operoi. Ja tämä kielletään jostain. No. Ja sitten on juonivetoisesti etenevät, eli missä se tarina, jonkinlainen eeppinen tarinan kaari on se fokus, riippumatta siitä, mitä NPC:tä sen liittyy tai missä se tapahtuu. Sitten on temaattinen rakenne, jossa se on niin kuin oikeastaan menee aika korkealle siinä joku tietty teema, siis tämmöinen esimerkiksi jonkinlainen yhteiskuntakritiikki on se, joka yhdistää ne pelit toisiinsa ja sitten saatana alkaa mennä jo siihen pisteeseen, että ei ole välttämättä pysyviä hahmoja, vaan hahmot vaihtuu sen mukaan, mitä tarvitaan. Saanko tämä vähän hiljaisemmalle, koska tämä mennään kiertää koko ajan? Ja tosiaan siis kampanjan rakenteen ymmärtäminen auttaa merkittävästi siinä, että sitten kun tekee peliä, niin on helpompi tajuta, että mikä siinä on siihen omaan visioon liittyvää kamaa ja mikä on vaan semmoista TV-sarjan täytejaksokamaa, mitä voi joskus vetää, mutta se kannattaa niin kuin tiedostaa, että mikä on tärkeää. Ja erityisesti kun puhutaan valmistelusta, niin että mitä sä tarvitset siinä vaiheessa ennen kuin alat pelaamaan, niin mitä täytyy määritellä. Kyllä. Ja mitä sä oikeasti tarvitset, koska kaikkeahan tulee aina mieleen, että tämän voisi tehdä ja tämän voisi tehdä. Mutta just se, että auttaa erottaa sen, että tämä oli se, mitä me oikeasti tarvitaan ja tämä on se, mikä ei ole nyt niin tärkeää, vaikka se onkin tosi kiinnostavaa. Esimerkiksi maantieteellisesti etenevässä kampanjassa ei ole mitään järkeä kirjoittaa 20 elävää NPC:tä ensimmäiseen kylään, jossa hahmoina on tarkoitus olla puoli päivää. Sillä näyttää olevan sulle merkitty, mutta tuomisesta aikana. No niin, eli sitten toinen valmistelun tämmöinen keskeinen, hyvin keskeinen asia, jota ei yleensä, tai siis sanotaan, että niin kuin,
ehkä, tai sanotaan, että niin kuin mitä mä en enää pystyisi enää aloittaa kampanjaa ilman jonkinasteista käsitystä siitä, mikä mun visioni on. Ja erityisesti Bekan kanssa jutellessa ruvennut korostumaan myös sitä pointtia, että visio ihan sellaisessa merkityksessä, että visio pitäisi olla sellaisella tasolla, että sä pystyt kirjoittamaan sen auki sanoiksi. Niin kuin oikeasti konkreettisesti, ei mitenkään sille, että sä luulet pystyväsi kirjoittamaan, vaan ihan oikeasti sä voit kirjoittaa se, että silleen esimerkiksi, että mun tämänhetkisessä isossa kampanjassani on siis, se alkaa sanoilla, tai tällä hetkellä sivun yläreunassa lukee, että Reliqui Futurum on kampanja väkivallasta, paranoiasta, ihmisyydestä ja alistumisesta. Ja se on niin kuin se lukee, ja mä voin joka kerta, ja se on kun se on siellä, niin sen jälkeen mä pystyn aina palaamaan siihen. Ja mutta niin kuin valmisteluvaiheessa on tärkeää myöskin, että mä pystyn kommentoimaan pelaajille, että millaista peliä ne on tullut pelaamaan. Se voi olla erityisesti, jos puhutaan tällaista pelistä, jossa se maailma ei ole ihmiselle tuttu. Esimerkiksi kun mä olen tähän peliin luonut itse maailman tai yhdistelemällä elementeistä tuonut kuitenkin oman maailman, niin se voi olla hyvin vaikea kertoa pelaajille, että mitä ne on tulossa pelaamaan. Mutta kun myös mä kerron pelaajille, että olette tulossa pelaamaan peliä, jossa pelataan väkivaltaa, paranoiaa, alistumista ja ihmisyyttä, niin se kertoo tosi paljon siitä, millainen peli se aikoo olla. Ja pelaajat osaa tietää, että onko se peli niille se peli ja näin edelleen. Ja se auki kirjoitettu visio auttaa siinä ihan konkreettisesti myös sen kampanjan aikana. Et mä ihan siis suunnittelessani sessioita, niin en aina, mutta jos tulee sellaisia hetkiä, että mä en oikein tiedä, että onko mulla nyt mitään järkevää tänne päivälle pelautettavaksi, tai onko tässä, että mulla on joku idea, mutta mulla on vähän semmoinen olo, että onko tämä nyt niinku mitään. Niin sit mä niinku katson silleen, että mä voin katsoa väkivalta, paranoia, alistuminen, ihmisyys. Liittyykö tämä jotenkin näihin? Jos ei liity, miksi se ei liity? Onko tämä idea niin hyvä, että mä voin tehdä se, vaikka se nyt ei just liitykään? Yleensä mä totesin, että okei, jos ei se liity, niin... Tai yleensä tietysti kaikkihan voidaan palauttaa näihin, niin mä voin tuoda sen elementin esille, että ai niin, tämän takia nämä on kampanjan teemat, nämä on ne asiat, mitä mä haluan korostaa tässä. Eli kun mä vedän sen jutun, eli kun mä esimerkiksi vedän sen session, jossa pelataan tämmöistä yläluokkaista illallispöytäkeskustelua, niin mä muistan sen, että se tarkoitus ei ole simuloida sitä, niin kuin sen maailman yläluokkaisia tapoja, eikä sen tarkoitus ole niin kuin, kuvata niitä hahmoja eikä muuta tällaista, vaan sen tarkoitus on tuottaa niille pelaajille kokemuksia siitä paranoiasta ja valtapelistä, mitä ne hahmot käy. Ja se on se, niin kuin, se on se, mitä siinä sessiossa ollaan tekemässä. Ja se on myös pelaajille on kerrottu se. Mä voin kertoa sen, muistuttaa pelaajien alussa. Vaikka session alussa mä voin sanoa niille, että nyt tulee sitten tämmöistä paranoia valtakamaa. Ja kaikki pystyy heti niin kuin tietämään, että mitä me oikeasti ollaan pelaamassa. Ja sitten tosiaan näitä tietoisia ratkaisuja. Se auttaa vaan niin kuin sieltä, että jos... On vaikea usein tehdä, että kaikki on kiinnostavaa tai mikään ei ehkä tunnu oikein silleen, että se on just se juttu. Niin se auttaa silleen, niin kuin, että vaikka nyt on ihan varma, niin sä voit katsoa, että tämä on tämä visio ja tämä nyt tuntuu siltä, että kyllä tämä nyt varmaan tähän menee. Jotenkin niin kuin, nämä nyt menee tonne. Se antaa jonkun semmoisen niin kuin, jotain, johon tukeutua. Että sä et ole ihan vaan semmoisen, niin kuin musta tuntuu tältä. Vaan kun sä oot itsekin lyönyt itsellesi jotain kiinni, niin sitten sulla on jotain, johon sä voit itse palata. Ja sitten tietysti just korjaamaan väärinkäsityksiä, eli just tällaisia, että me ei nyt olla täällä tosiaan pelaamassa tätä romantiikkapeliä, että, tai jos ollaan, niin sitten me ollaan pelaamassa sitä romantiikkapeliä, jos me käsitellään niitä teemoja, jotka liittyy paranoiaan ja väkivaltaan ja kaikkiin muihin tällaisiin kysymyksiin. Ja huomioikaa tämä lähtiessäni tähän, että jos te haluatte lähteä tälle romantiikkalinjalle, niin se ei sit niinku välttämättä tule kukkia ja mehiläisiä. Ja sitten toinen tärkeä puoli, että visiota voi päivittää kampanjan aikana. Tämä nykyinen kampanjan visiolause ei ole sen kampanjan alkuperäinen visiolause. Se itse asiassa tulee myöhemmin, se tulee jopa näkymään täällä, mikä sen alkuperäinen oli. Se ei hirveästi ole muuttunut, mutta vähän kuitenkin. Yes. Ja sitten ihan valmisteluvaiheessa, siinä vaiheessa alkaa rekrytoimaan pelaaja, niin on tietysti erittäin hyvä avata pelaajille, no osittain vision kautta, että mikä on kampanjan tavoite, mitä siinä ollaan tekemässä. Pitkässä kampanjassa on erittäin tärkeää siis selventää kaikille pelaajille, että nyt ei olla pelaamassa viiden session tämmöistä seikkailurumpaa, joka päättyy sitten siihen, vaan että nyt ollaan aloittamassa jotain, joka saattaa kestää vaikka 10 vuotta. Ja että jos ollaan lähdössä sellaiseen, toki hyvin harva tietää lähtöä, että tekee 10 vuoden kampanjaa, se on aika
poikkeuksellista varmaan. Mutta joka tapauksessa siis pelaajille kannattaa tehdä hyvin selväksi, että kyseessä on pitkäaikainen sitoumus, jotta ne voi sitten siinä vaiheessa päättää, että ei mulla itse asiassa ole aikaa tai halua sitoutua niin pitkäksi aikaa yhtään mihinkään, tai en tiedä olenko lähdössä syksyllä vaihtoon tai ulkomaille duuniin tai mitä ikinä. Sitten sosiaalisesti monimutkaiset pelit, niin ne vaatii melkoista paneutumista pelaajilta. Eli jos on esimerkiksi joku semmoinen vaikka hovijuonittelupeli, niin siitä ei tule todennäköisesti yhtään mitään, jos puolet pelaajista ei jaksa lukea MPC:n kuvauksia tai niin kuin vaivaudu opettelemaan edes niin kuin tärkeimpien sukujen keskenäisiä välejä jollain niin kuin edes pintatasolla. Toki pelatessahan se sitten niin kuin pikkuhiljaa vahvistuu, mutta jos se alkaa tekee jotain monimutkaista, niin pelaajien on hyvä tietää, että tämä on nyt monimutkaista, jos ei halua lähteä tähän, niin DD:tä voi pelaa jossain Luola Dunskossa sitten. Ei mielessä ei ole siis mitään vikaa, mutta se on eri juttu. Ja sitten tietysti jos taustamatskua on paljon, niin sitten sen lukeminen on työlästä. Suurissa peleissä ei tee sitä tai tekee sen huonosti. Mutta sekin kannattaa, niin siis, siinä kannattaa olla silleen niin kuin kannustava, mutta selkeä siinä, että pelaajat tietävät, mihin ovat lähdössä. Ja no huonot tavat on pakko karsia heti alussa, jos aikoo tehdä tosi pitkää kampanjaa, koska kaikki sellaiset, niin kuin jos koneessa on huoneen osia heti alussa, niin eihän se voi kestää pitkään, se on niin kuin ihan selkeätä. Ja no esimerkiksi just se, että jos matskuja ei lueta ja se on tärkeä osa kampanjaa, niin se on semmoinen juttu, mikä pitää saada stopattua. Ja sitten myöskin niin kuin aika alkuvaiheessa kannattaa yrittää niin kuin olla selvillä siitä, että onko tämä semmoinen pelaajapossi, joka pelaa keskenään pitkään. Toki se, jos ei tunne kaikkia pelaajia, niin se menee tietysti vaikeaksi, mutta siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten viimeisenä tähän aiheeseen pelaamista sessioiden välissä, että joku kirjoittelisi vaikka jotain kamaa tai näkisi pelijohtaja tai muita pelaajia, niin sitä voi olettaa vaan käytännössä silloin, jos pelaaja on siihen etukäteen suostunut. Koska mikään määrä porkkanoita ei saa kiireisiä ihmisiä suorittaa pelien välissä. Ja mikään määrä keppiä ei paranna tilannetta. Siis, onko näistä huonoista tavoista jotain esimerkkejä vai? Kysyttiin esimerkkejä huonoista tavoista. Yksi semmoinen aika tyypillinen on esimerkiksi sanaleikit. Tämmöiset niin kuin nimillä pelleily, toisten hahmojen nimillä pelleily, joka riippuen toisissa kampanjoissa se voi olla ihan ok, jos ei pelata kauhean vakavaa tai jopa kampanjaa, niin se on ihan ok väännellä tyhmiä lempinimiä toisten hahmojen nimistä ja kutsuu niitä niillä pöydässä. Jos tarkoitus on pelata hovijuonittelupeliä, jossa niin kuin se toisella puolella olevalla henkilöllä on mahdollisuus tappaa sut mikä päivä tahansa, niin et sä kutsu sitä paskajaskaksi. Vaikka se nimi olisikin joku niin kuin Bakkarajaga, josta se niin kuin tulee silleen, niin kuin melkein luonnostaan kieleltä vierähtää. Ne voi olla ihan tämän tasoisia niin kuin, semmosia, niin kuin, tapoja, mitä meillä on normaalielämässä. Muita tapoja, myöhässä tuleminen. Jos esimerkiksi mun omassa kampanjassa se on, pelejä pelataan, niin se on aika, se on, peli alkaa 6:00, tai peli paikalle tullaan 6:00, 7:00 aletaan pelaamaan ja peli loppuu 10:30-11:00. Ja siitä ei kauheasti voi ihmiset, siinä on vähän sitä puskuria, mutta ihmiset ei voi ruveta ole kauheasti myöhässä, kun se ensimmäinen tunti on tarkoitettu siihen, että ihmiset, että me niinku käydään sitä läpi sen päivän materiaalia, puhutaan juttuja, niin kuin mitä on tarvetta näin. Tämä on siis just sen takia, että koska mä oon halunnut pelata semmoista peliä, että ihmiset ei joudu pelaa pelien välillä, joten sitä pelataan aina siinä session alussa. Jos ihmiset ei tuu sinne session alkuun, niin se koko homma romahtaa. Se on pakko karsia pois. Se on vaan todettu, että on tultava ajoissa. Mä oon todennut suoraan, mulla lukee niin kuin pelaajaohjeessa, minä en muistuta pelaajia siitä, että niiden on tultava peliin. Ihan turha pyytää muut sellaisia asioita. Kaikki tämän tyyppisiä juttuja. Ja kaikilla on varmaan vähän erilaisia kokemuksia siitä, että mitkä on ollut ongelmallisia tällaisia juttuja. Joillain yksittäisillä pelaajilla voi olla huonoja tapoja, jotka ei välttämättä ole huonoja tapoja toisissa kampanjoissa, mutta ne voi olla toisissa kampanjoissa huonoja. Esimerkiksi niillä voi olla tapa pelata niin kuin hyvin semmoisia niin kuin hirveän värikkäitä ja semmoisia aika kevyitä hahmoja, jotka voi sopia toisen kampanjoja olla todella hienoja, hirveän hauskoja ja kaikkien suosikkihahmoja toisessa kampanjoissa, mutta jos ne ei sovi tähän, niin se kannattaa aika alkuvaiheessa, ennen kuin se hahmo on täysin vakiintunut kaikkien päässä, että millainen se hahmo on, niin ottaa alkuvaiheessa puheen sen pelaajan kanssa, että hei, että me haetaan nyt vähän toista linjaa tähän.
koska ei sitten se ei myöhemmin enää tällaisten totta kai kaikki onnistuu myöhemmin, mutta se on ihan älyttömän paljon helpompaa tehdä nopeasti siinä niin kuin alussa sille, että hei, ei kun nyt näin. Se vähän kankeuttaa sitä alkuun, mutta se on sitten pidemmän päälle tekee kaikista paljon sujuvampaa. Tuleeko sulle vielä mieleen? Joo, no siis tuohon niin siis vielä taas mun yksinä, että siis siinä vaiheessa, jos on vaihtoehdot tehdä ensimmäisen 5 pelin aikana vähän kankeita juttuja, tai sitten pelien 150-200 välillä parpoa suossa, kun ne tavat on jumiutunut, niin no, siitä voi tehdä matikkaa ihan itse, että kannattaako se. Siinä oli, se meni vähän nopeasti ohi, että siinä oli tarkoitus. Tässä on pelaajien välisen kommunikoinnista tietty esimerkki. Tämä on mun kampanjan mainosvideo. Se löytyy YouTubesta, tosin ei hakemalla. Mä voin tässä linkin, jos haluaa nähdä sen kokonaan. Se on, me ei katsota sitä nyt kokonaan, koska se on yli 5 minuuttia pitkä. Ehkä vähän repäs popo käsistä, kun mä rupesin tekemään sitä, mutta minkä takia osittain se pitää näyttää täällä, koska siis mä oon käyttänyt koko viikon, yhden melkein työviikon siihen, että mä sitten tein itselle 5 minuuttia mainosvideo. Joten. Tai se kampanja on. Meillä enää mua ääntä. Joo, sillä ei ole niin paljon väliä. Tää, saatatte kuulla, että sieltä kuuluu taustalta musiikkia. Se on myös kampanjan teemamusiikki, jota ensimmäisessä sessiossa soitettiin siinä vaiheessa, kun ihmiset lukee hahmobriefejä, niin ne kuuntelee samalla tätä kampanjan teemamusiikkia. Ja noi sanat tuolla alussa on se alkuperäinen visiostatementti. Ja siis tämän jälkeen yksi toinen tuttu on tehnyt myös traileri, ja nyt mulla on hirveä hinko aloittaa kampanja, että voisin tehdä siellä traileri. Paras syy ehkä ikinä aloittaa aluspeli. Eiköhän toi riitä. Jep. Oliko tää seuraava kaulu? Oli se, joo kyllä. Ja tässä on edelleen ollaan nyt saman kampanjan parissa, eli niin kuin tästä voi päätellä aika paljon, tämä teemat syntyi siitä, että meillä molemmilla sattuu tällä hetkellä olemaan hyvin iso kampanja käsillä, jonka takia siitä puhuminen on nyt luontevaa. Ja tämä on tavallaan tämä on oikeastaan vain esimerkki siitä, koska aika usein ihmiset musta kysyy, mutta nyt, kun me siirrytään nyt siihen aiheeseen kampanjassa, eli jos kampanjassa on enemmän pelaajia kuin mitä on kuin yhden peliporukan verran, niin miten tämä käytännössä toimii? Ja tämä on ollut yllättävän vaikea asia selittää ihmisille, että mä olen sanonut, että tämä on helpoin tapa, mitä mä olen sen selittänyt. Se toimii tälleen. Eli tuolla on pelaajat, näin. Sitten tuolla on päivämäärä, jotka mä olen laittanut nettiin. Sitten kaikki klikkaa sieltä, mitkä päivät niille sopii. Ja sitten mä rupean täältä katsoa silleen, että no tohon tulee yksi peli ja tohon tulee varmaan yksi peli ja sitten tohon. Mulle en mä jaksa tuonne, kun mä haluaisin nyt tuon Jorin tänne peliin tähän näin, niin ootas, missäs mulla olisi semmoinen päivä, että mä saisin tuot Loposen ja Laura ja Anni ja Hannan kaikki samaan peliin. No tossahan se on, noin, siihen se tulee. Jes, tälleen se toimii. Täällä on tiettyjä käytännöllisiä funktioita, jotka käsitellen tuossa sitten niin kuin vähän enemmän vielä sitten kohta. Elikkä suurissa pelaajamäärissä, jos lähdetään laajentamaan sieltä, että pelaajia on enemmän kuin mitä on kerralla pöydässä, niin se ensimmäinen ajatus, mitä joutuu luopumaan, ja ehdottomasti on pakko, siis se vaan joutuu hylkäämään kokonaan sen ajatuksen, on se kaikkien, ehkä yksi sellaisia sanattomia oletuksia, joita meillä yleensä on kaikissa roolipelissä, eli se että kaikki pyörii yhden hahmoryhmän ympärillä. Et kaiken fokus on 3-5 ihmistä, jotka on aina yhdessä, päivästä toiseen. Vuodesta toiseen. Aina samat tyypit tekee kaikki olennaiset asiat. Tämä on itse asiassa helvetin ongelmainen tarinankerronnallinen metodi, ja mitä se, välittömästi kun mä lakkasin käyttämään, mä totesin, että mulla onko semmoinen olla, että pystynkö mä enää ikinä vetämään mitään, koska tuntuu sille, että mun on vaikea enää nyrjäyttää aivojani takaisin silleen, että tämä on ihan älytöntä. Ei mikään muu draaman muoto toimi näin. Mutta siinä on muitakin käytännöllisiä syitä. Esimerkiksi ei tarvitse roikottaa mukana sellaisia hahmoja, joilla ei ole tekemistä tai motiivia. Tämä siis ei tarkoita, että ei tarvitse roikottaa kampanjassa mukana. Se voi tarkoittaa sitäkin, että on helppo feidata kampanjasta ulos hahmoja, koska se ei ole, kun ei ole yhtä ryhmää, jonka dynamiikka... Tavallaan, jos on hahmoryhmä, niin se kaikki aika paljon pyörii hirveästi se hahmoryhmän sisäisen dynamiikan varassa aina. Se on hirveän kesken. Kaikki tietää varmaan sen kokemuksen, että jos peliryhmästä lähtee 1-2 tyyppiä, niin se muuttuu ihan hirveästi ja se usein ja aika moni kampanja kaatuu siihen, että yksikin pelaaja lähtee, niin se koko kampanja saattaa kaatua. Ei välttämättä heti, mutta silleen, että yksi eka pelaaja lähtee ja sitten menee puoli vuotta ja sitten sitä peliä ei enää pelata. Tämä on tämmöinen aika tyypillinen.
Mutta tässä on se, että kun peliin otetaan vaan lähtökohtaisesti, mä voin valita vaan sellaisia hahmoja, joilla on syy olla paikalla. Mä voin tämän saman kampanjan puitteissa vetää yhden semmoisen session, jossa tyypit menee avaruusasemalle ja tarkoituksena on tuhota se kaikki. Ja on niin kuin isoja pyssyjä ja power armoreita, ja sitten ammutaan silleen teknomusiikin tahdissa. Ja sit mä voin pelata siinä samassa kampanjassa toisen session, jossa ne tosiaan istuu siellä hovipöydässä, ja kolmannen session, jossa ne jäljittää jotain pornokauppiasta jossain slummeissa ja kaikkea tällaista. Ja mun ei tarvitse yrittää keksiä sitä hahmoa, joka haluaa olla näissä kaikissa kolmessa paikassa paikalla, puhumattakaan, että mun tarvitsee yrittää keksiä viittä hahmoa, joilla on järkevä syy olla näissä kaikissa paikoissa paikalla, vaan mulle riittää, että mä saan niin kuin, että siellä on riittävästi hahmoja, että mä pystyn toteuttamaan näitä, että yksillä pelaajilla on nämä hahmot, toisilla pelaajilla on nämä hahmot, mä saan nämä hahmot tähän peliin ja noin hahmot toiseen peliin. Ja kaikki nämä pelit toteutuu, kaikki pelaajat saa pelejä ja näin edelleen. Ja kaikki pelaajat, aina kun ne tulee peliin, niin ne tietää, että niiden hahmolle on siinä pelissä joku syy olla olemassa. Mun ei tarvitse tuoda sille, että mun ei tarvitse keksiä, että nyt meillä on tämä neuvottelupeli. Mitäköhän mä keksin tälle barbaarille, joka ei edes puhu niiden kieltä? Et mitä se tekee nyt tämän session ajan, kun kaikki muut istuu niin kuin illallispöydässä. Mun ei tarvitse miettiä tällaista, sen ei tarvitse olla niin kuin mitenkään, se on ihan sivukysymys. Sitten tämmöinen käytännön logistinen kysymys. Täälläkin näyttää olevan aika paljon semmoisia, jotka alkaa olla siinä samassa ikäluokassa kuin minä. Eli tämä aikataulun rajoittaneisuus alkaa nousta niin kuin todella merkittäväksi kysymykseksi. Ja että niin kuin ihmisten pöytäpelaaminen loppuu kokonaan sen takia, että ne ei vaan kerta kaikkiaan pysty sopimaan pelejä. Tämä ratkaisee sen ihan, että mulla pystyy olla semmoisia pelaajia, jotka pääsee pelaamaan 3 kertaa puolessa vuodessa. Ja ne on tasan 3 päivää. Et ne voi niin kuin puolen vuoden päivältä ilmoittaa, että mä pääsen tona päivänä, tänä päivänä ja tona päivänä pelaamaan. Ja sit mä voin ehkä tarjota niille yhden session, ja ne voi olla silti mun kampanjassa mukana. Ne pääsee pelaamaan edes vähän. Ja niin kuin mä saan ne pelaamaan, mä saan jotain semmoisia pelaajia mukaan, joita voi jopa erikseen haluta mukaan. Mutta se ei sotke sitä kampanjaa. Se ei ole mitenkään, niin kuin, ja jos jollakulla yhtäkkiä tulee joku katkaisee jalkansa ja menee, tai saa jonkun yllättävän ulkomaan komennuksen ja jotain tällaista, ei mikään ole niin kuin ongelma. Ja sitten tosiaan tämä, että voi toteuttaa sellaisia peli-ideoita, jotka muuten ei onnistu, tai on hankalia. Esimerkiksi just esimerkki, palataan tähän esimerkkiin tämmöistä illallispöytäkeskustelusta. Tämmöinen, niin kuin, mä halusin vetää tämmöisen niin kuin klassisen, jossa niin kuin toisiaan, kaikki hahmot, kukaan ei luota toisiin ja kaikki puhuvat toisilleen kohteliaasti ja yrittävät pumpata toisiltaan tietoa. Tämmöinen niin kuin, aika klassinen larppi periaatteessa tavallaan, mutta larpeissakin usein tässä on se ongelma, että se on liikaa tavaraa, jota pitäisi omaksua suhteessa asioihin ja kaikkea tällaista. Tällaisessa mä pystyn tekemään sitä, mä pystyn ensin peluttaa kaikille yksittäisille hahmoille erikseen ne jutut, mitä niiden tarvitsee tietää. Sitten tuoda ne yhteen, niin kuin yhtä sessioa varten. Ja niiden ei oikeasti, ne ei voi luottaa toisiaan, koska ne ei tunne toisiaan, eikä niiden tarvitse luottaa toisiaan, eikä niiden tarvitse olla sama hahmo. Ja näin edelleen. No, sopistaan tuopas kiertämään. Ja näin edelleen. Ja sitten tämmöinen, mistä pelaajat on tykännyt ihan sikana. Mä oon tykännyt myöskin tästä, mutta sit mä myöskin pidin siis palautekyselyn tässä, kun nyt me ollaan oltu kesätauolla, ennen kesätaukoa, että niinku, mistä te olette tykännyt kampanjassa näin edelleen. Niin tää on ollut semmoinen ehkä yksi isoimpia juttuja, että ihmiset on ihan sika kiva pelata silleen, että tänään mä pelasin näiden tyyppien kanssa ja sitten seuraavana kerralla mä pelasin näiden tyyppien kanssa. Ettei ole silleen, että jos mä sitoudun nyt tähän kampanjaan, että okei, on tosi kiva sitoutua vaikka 5 vuodeksi johonkin hienoon pitkään kampanjaan, joka on ihan hieno tarinankaari ja näin. Toisaalta se helposti monille tarkoittaa, että seuraavan 5 vuoden aikana minä en pelaa roolipelejä muuten kuin näiden 4 ihmisen kanssa. Plus pelijohtaja. Koska mulla ei ole aikaa toiselle kampanjalle ja nämä nyt on ne tyypit, jotka on tässä kampanjassa. Ja niin kuin se, että nyt se on niin kuin jatkuvasti vaihtuu. Ja se tuo myöskin se, että koska peliporukan sisäiset dynamiikat vaikuttaa aika paljon. Se, että ketkä on paikalla, vaikuttaa aina peleihin. Niin se tuo sitä niin kuin jokaiseen peliin vähän semmoista uutta tuoreutta myös. Sitten vähän näitä tämmöisiä, niin kuin, tai onko tähän väliin kysymyksiä tästä suurista pelaajamääristä? Tässä mä puhun vielä toisen kalvon verran sitä. Mä voisin puhua tästä tosi paljon, mutta... voi vaihtaa koko ajan hahmoa, niin miten saa pidettyä sen kiinnostuksen yllä?
niin kuin just sille, että on ihminen tähän hahmoon, okei, se ei sovi tähän enää, mutta mä haluaisin jatkaa peliä. Tämä henkilö ei ole planted to the audience esittääkseen kysymyksen, johon mä vastaan seuraavalla kalvolla, vaikka näin sattuikin. Eli seuraavaksi juuri aion ruveta puhumaan siitä. Mitä pelaajat? Sitten, niin kysymys oli varsinaisesti se, että pelaajat kiintyy hahmoihinsa. Ja miten tämä oikeasti vähän tälleen, miten se sitten niin pelaajille toimii? Jos mä vähän vielä yleistän sitä, niin kun, et kun ei pelaakaan koko ajan samaa hahmoa enää edelleen. Niin se on pikkasen silleen laaja kysymys, ja sun osittain täytyy ehkä kysyä pelaajilta. Mutta käytännössä tässä nimenomaisessa kampanjassa toimii, että kaikilla pelaajilla on pari kolme hahmoa, joita ne pelaa. Eli käytännössä ne pystyy pelaamaan samoja hahmoja kuitenkin muutaman kerran, eikä ole hirveän montaa suuntaa, johon ne tarvitsee splittautua. Joskus on ollut jotain, jossa pelataan niin kuin yhden tai puoli sessiota, esimerkiksi jotain NPC:tä, vaan se tekee, että sitä nyt tarvitaan. Mutta tämä nyt useimmille ei ole mikään ongelma, jos on vähän enemmän pelannut. Että tämä nyt alkaa tänä päivänä olla aika semmoista niin kuin vakiintunutta kamaa, että pelaajatkin pelaa välillä NPC:tä. Mutta yksi semmoinen tärkeä, niin kuin mitä mä oon itse yleistänyt tämän kysymyksen, mikä tavallaan on se tärkeä pelaajille hahmossa, niin yksi tärkeä se, että normaalissa lähtökohdassa pelaajan se jatkuvuuden tunne, joka siis luo sen tunteen, että me pelataan koko ajan samaa kampanjaa, niin se hirveän tärkeä, ehkä keskeisin pelaajalle sen jatkuvuuden tunteen luoja on normaalisti se oma hahmo. Että se on se oma hahmo, jonka kautta sä projisoit sitä kaikkea, mitä tapahtuu, ja se, jonka jatkuvuus tarinallisesti voi olla vähän niin sanäin joskus ja näin edelleen. Joka tapauksessa se tapa, miten ihmiset on tottunut ajattelemaan, että tämä on se, mitä niin kuin, että ne katsoo sitä niin kuin sen oman hahmonsa tarinan kaaren kautta. Niin kuin, your mileage may vary, mutta jos nyt yleistän. Tässä on muutamia tällaisia kysymyksiä. Niin, se jatkuvuuden tunteen voi tuoda jonnostaan muualtakin, mutta se myöskin pitää kiinnittää, jos tekee tällä tavalla, niin se pitää kiinnittää huomiota sen kysymykseen kyllä, että miten pelaajille tulee se tunne, että nyt tässä jatketaan. Myöskin kannattaa huomioida se, että tällaisessa kampanjassahan, jos pelaaja ei ole jokaisessa, esimerkiksi saattaa olla, että hetkinen, paljonko on ollut RFC:ssä, joku 20, jotain sitä luokkaa, ja pelaajilla on suunnilleen 5-6 sessiota. Se tarkoittaa sitä, että ne on ollut noin joka neljännessä sessiossa tai vähän yli. Eli noin 3/4 peleistä ne ei tiedä, mitä niissä on tapahtunut yleensä kauhean hyvin. Ja tästä helposti toinen riski on myöskin se, että pelaajat on niin sanotusti pihalla siitä, että ne ei niin koe sitä kampanjaa omakseen. Mä palaan siihen hahmoonkin kohta vielä, mutta yksi sellainen tärkeä, että se hahmo ei välttämättä ole niin tärkeä, jos ne pelaajat pystyy kokemaan ne kampanjan vision esimerkiksi kiinnostavaksi, juonet ja teemat kiinnostavaksi. Että jos me pystyn myymään pelaajille se, että on tosi siistiä pelata sitä, että me pelataan nyt, että tämän kampanjan pointti ei ole välttämättä niinkään pelata sitä hahmoa, vaan että nyt me tutkitaan tämmöistä niin kuin kuvitteellista yhteiskuntaa ja tutkitaan sen kautta niin kuin tämmöisiä väkivaltaparanoja-tyyppisiä kokemuksia, niin se on sitten tavallaan se, mitä ihmiset niin kuin tulee. Eikä se sitten enää ole niin tärkeää, että pelaatko sitä aina samalla hahmolla, kun se on kuitenkin se joku ajatus, että tiedät, mitä sä oot tulossa pelaamaan. Ei se jatkuvuuden tunne syntyy ihan osittain sitä kautta. Sitten on se kirjoitettu materiaali. Siis tämä tarkoittaa sitä sun omaa kirjoitettu materiaalia, millä sä luot, että ne välität sen maailman ihmisille, että myöskin toisten pelaajien kirjoittama materiaali, jolla ne välittää sit sitä niin kun kokemusta siitä asioista, joita tapahtuu niissä peleissä, joissa toiset ei ole paikalla, niin että muut kaikki voi kokea olevansa niin kun osa sitä samaa kampanjaa. Tämä on semmoinen, mikä varmaan esimerkiksi jostain larpeista, jos pelataan jotain larpeja, niin saattaa olla tämmöisiä, että rupeaa tulemaan tätä ilmiötä, että kuulee silleen, tai jossain Evessäkin varmaan tämmöiset rupeaa kuulemaan tämmöisiä ilmiöitä, että kuulee sivusta toiset pelaajat tulee, jotka on ollut edellisessä, jos ne tulee pöytään, ja toiset rupeaa keskustelemaan sen silleen, että niin siellä, että hei, mun piti vielä keskustella tästä, että se pommiräjäytysjuttu, niin että mitenkäs se, että mihin me nyt se laitetaan, ja toinen pelaaja, niin miten, mikä pommi? Ei, me ajateltiin vaan räjäyttää teidän päämaja, mutta ei se mitään, sä et tiedä tätä, ne oli toisilla hahmoilla. Ja tämä on semmoinen asia, että tähän kannattaa suhtautua myönteisesti. Koska niin kun, tätä ei kannata ruveta jemmaamaan, koska se luo hirveästi semmoiset, että niin pelaajat jää semmoisen niin kuoreensa, eikä kukaan oikein, se tekee vaikeaksi pelaajan kommunikoida, vaan päivästä antaa ihmisten niin kun, mehustella kaikella sillä, mitä kampanjassa tapahtuu. Sitten jos ihan siihen hahmoon, nyt siihen kysymykseenkin lopultakin, sorry, joo, siis osittain se pelataan samoilla hahmoilla ja osittain sitten se kysymys vaan tulee, että se vaan täytyy myydä pelaajille. Et osa siitä ratkaisusta on vaan se, että sun täytyy vaan sanoa pelaajille, että tätä hahmoa
pääset pelaamaan vaan tämän verran ja välillä pelaat toista hahmoa ja sen täytyy vaan olla ok. Et se on osittain kanssa, että jos ei se ole ok, sitten se ei ole ok, sitten sä et tule siihen kampanjaan. Et se on yksi tämmöisiä, että kaikkeen sitä ei tarvitse tykätä. Tämä on vain yksi tapa tehdä, ja eikä mikäänkään välttämättä maailman normaali. Sitten tämmöinen ihan sivuhuomautus, että kuten varmaan jokainen, joka on ikinä esimerkiksi LARPissa ollut, koskaan missään LARPissa ikinä käynyt, tietää, että pelijohtaja lähtökohtaisesti ei koskaan ole tasapuolinen kaikkia pelaajakohtaa, vaan pelaajohtajalla on aina suosikkipelaajia tai hahmoja. Ja yleensä suosikkihahmot on vielä suosikkipelaajilla, koska ihmiset toimii näin. Siis se on vaan niin kuin, ja me kiinnytään meidän materiaalissa, jos me kirjoitetaan paljon fiktiivistä materiaalia, niin me kiinnytään toisiin juttuihin enemmän kuin toisiin. Ja me niin kuin, tykätään toisista ihmistä pelaajina enemmän kuin toista. Tämmöisessä isossa kampanjassa tulee, pienessä kampanjassa ei yleensä, koska kaikki on saman pöydän ääressä, se ei yleensä korostu niin paljon. Mutta isossa kampanjassa oikeasti kannattaa ruveta kiinni, koska silloin rupeaa tosi paljon tulee se riski, että joku pelaaja jää täysin ilman huomiota, että sen hahmolle ei koskaan tapahdu mitään kiinnostavaa näin edelleen. Että se pelijohtajan pitää oikeasti järjestelmällisesti tarkistaa. Että mä ihan siis käyn kynällä lävitte joka sessiossa, ennen kuin sitä sessiota, niin kun mä suunnittelen sitä sessiota, mä käyn kynällä lävitte jokaisen session tulevan hahmon ja tarkistan, että mitä helvettiä tää tekee täällä ja mitä mulla on tälle tarjota. Onko tää kiinnostavaa sille? Ei se tarkoita, että mulla välttämättä on niin sille uniikkia materiaalia, vaan se, että mä mietin, että onko mun mielestä tää tapahtuma tälle hahmolle jotenkin kiinnostava. Siis ei ainoastaan niin, että sen on kiva olla pelaamassa siellä, vaan silleen, että se on sen hahmon tarinan kannalta jotenkin kiinnostava. Esimerkiksi just se, että niin kuin viimeinen sessio oli sellainen, että niin kuin kerätään porukka aseistettuja tyyppejä ja sitten niin on tarkoitus mennä selvittää asia. Niin asia X. Ja pelaajaryhmä varsinaisesti koottiin sillä pohjalla, että koottiin ne kaikki ne tyypit, joilla on tietyn tyyppinen aseistettu hahmo samaan porukkaan, niin kuin että nyt me saatiin pelipäivä näille kaikille. Mutta ennen sitä sessiota mä silti tarkistan, että onko tämä kaikille näille hahmoille mitenkään niin kuin kiinnostavaa muuta kuin siltä osin, että ne pääsee ampumaan jotain juttuja. Ja sitten piti vähän virittää sitä juttua silleen, että siellä tapahtuu vähän muutakin. Että siinä pikkasen todettiin, että okei, itse asiassa ei. Että niin kuin näille, täällä on tämä kaksi hahmoa, joilla ihan selvästi, että niiden, niin kuin, ne on tehnyt jo tosi paljon vähän tämän tyyppistä juttua. Tämä ei ole enää niille mitenkään kiinnostavaa. Tämä on vaan niin kuin everyday, ja sitten lisättiin sinne pikkasen semmoista matskua. Ja sitten loppujen lopuksi se ei enää ammuttukaan ketään, mutta se ei ollut mun tekemisiä. Vastaisiko tämä millään tasolla sun kysymyksiä? Tämä oli huomattavan pitkä, mutta... joo. Vielä lyhyesti tästä tämmöinen selkeä huono puoli. Huono puoli. Tekstimateriaalin asema korostuu, siis on fakta, koska kaikki pelaajat ei ole sellaisia tilanteita, että kaikki on yhtä aikaa paikalla. On parempi pakko olla enemmän kirjoitettu materiaali, jonka pitää nykyään olla netissä. Se on se käytännössä se tapa, mitä se tehdään jollain tavalla, tai sähköposti tai ihan mikä vaan, mutta joka tapauksessa. Ja pelijohtajan työmäärä lisääntyy. Totta kai enemmän hahmoja käsiteltävänä, enemmän järjestelmällisyyttä vaatii, kaikkea tällaista. Tämä on käytännössä vähän niin kuin pyörittäisi pientä larppikampanjaa, paitsi että ei tarvi huolehtia proppaamisesta eikä paikanvarauksesta eikä muusta tällaisesta. Mutta se muuten se logistiikka on aika paljon sitä samaa. Että niin kuin paljon tyyppejä, jotka haluaa pelata juttuja sessioiden välillä ja pitää miettiä, että pitää tasapainottaa sitä, että nämä pelaa ihan hirveästi ja noille ei ole nyt aikaa ja nämä kaikki nyt jotenkin menee silleen, että kaikilla on kivaa. Kampanjamateriaalin välittämistä puhutaan siitä myöhemmin. Sääntöjen yhtenäisyys tulee vähän tärkeämmäksi, koska se tulee vähän tämän tasapuolisuuden vuoksi, mutta myös sen takia, että mitä enemmän pelataan, niin mitä enemmän on pelaajia, niin sitä hankalammaksi tulee, on vaikeammaksi tulee löytää semmoisia niin kuin sosiaalisesti sopivia sääntöjä kaikille. Vaan silloin kannattaa ne säännöt pitää melkein ruveta olemaan sellaiset, että niin kuin ne mekaaniset säännöt on ne, joita käytetään. Et ei ihan hirveästi voi enää, jos pelaajamäärä rupeaa kasvaa yli 20 niin tai yli 10, niin se aika pieni todennäköisyys on, että kaikilla on sama mielipide siitä, missä kohdassa me voidaan niin kuin rikkoa sääntöjä. Sen takia se kannattaa ruveta kiinnittää, että sellaiset säännöt, joita sä voit oikeasti käyttää sellaisina, kun ne sulla siinä kampanjassa on. Pitää tarkistaa tosiaan, että kaikilla pelaajilla on se materiaali, mitä ne tarvitsee. Ja sitten tässä on tämä huomio, että on helpompaa, jos pelaajille ei pidä hirveästi salaisuuksia. Että antaa pelaajien itse huolehtia siitä, että niiden hahmo ei nyt tiennyt tätä. Se yksinkertaistaa ihan mielettömästi asioita. Onko vielä tästä suurista pelaajamääristä? Tämä on pikkasen pitkäksi. Tuo takatasolla eka. Puhu vähän kovempaa. Kaksi eri porukkaa ja toinen niistä sitten
vähän naureskelen heitä toiselle porukalle, että hei, pelaamme joskus vastakkain. Ja nyt mulla on semmoinen 12 ihmisen köyrykkä tässä saman pöydän ääreen. Siinä tulee taas se, on kaksi porukkaa ja niitä pitäisi olla vastakkain. Siinä pitäisi metapelaaminen, koska toinen porukka tekee jotain, toinen porukka tietää saman tien. Niin yritän jakaa sitä kahdelle eri PJ:lle, mutta siitä tulee taas aika vaikea perityttyä pelilaisia. Ja molemmat PJ:t ei pelata ihan samaan tyylistä hommaa. No toi on itse asiassa muuten teema, jota me emme käsittele täällä enemmän kuin yksi pelinjohtaja. Se skippaa, se ei ole se on suuri, onko sinun muuten kommentoitua tähän ongelmaan? Älä tee sitä. Tämä oli itse asiassa minunkin ensimmäinen. Se oli ensimmäinen ajatus, kun mä kuulin. Pekka, siis, suorasanaisempi kuin minä joskus. Ihan helvetin vaikea vetää järkevästi. Ihan lähtee siitä, että vaikka ne olisi kaikki samalla puolella. Samalla puolella, niin 12 pelaajaa saman pöydän ääressä, niin siitä tulee ihan hirveä avahärdelli. Sitten jos ne on vastakkain, niin siitä tulee semmoinen vuosisadan kaos todennäköisesti. Että niinku, jos tollaista haluaa kokeilla, niin mä lähtisin mieluummin kokeilemaan silleen, että vaikka molemmista porukoista kaksi hahmoa. Ja sitten tekisi niille jonkun pelin sen sijaan, että ne olisi suoraan vastakkain, niin että ne olosuhteiden pakosta joutuu vaikka tyyliin samalle tehtävälle. Ja sitten ne voi siellä kyräillä toisiaan ja sitten lopuksi ehkä vaikka sit ampua toisiaan selkään tai mitä ikinä. Mutta niin kuin mä en kahdella isolla porukalla en lähtisi kokeilemaan ollenkaan. Tämäkin oli itse asiassa munkin ensimmäinen. Ei mullekaan mitään muuta ajatusta mieleen kuin, että en näin isolla lähtisi. Oletko täällä kukaan kokeillut ihan tällaisen teknisten apuvälineen ja kautta, kun Skype-pelaaminen tämmöinen on nykyään suojelle semmoista huutoa, että ympäri maailmaa toistensa kanssa eikä tunne toisiaan. Voitko sillä olla, oletko käyttänyt esimerkiksi tämän tyyppistä apuvälineen? Kysymys oli, että teknisten apuvälineiden kautta pelaaminen Skypen tai minkä tahansa muun. En ole kokeillut, olen suunnitellut, olin itse asiassa vähän harkinnut, että olisin täälläkin, täällä konissa, jos minulla olisi ollut aikaa, mä olisin toteuttanut semmoisen, jossa NPC-pelaajat, värvään ihmisiä, joilla on älypuhelin, että ne saa NPC-pelata sitten niin ympäri konia siinä, että mä voin kysyä, että hei, että kun sä oot siellä se örkkikapteeni siellä leiristä, oli siis konkreettinen rooli, jonka mä ajattelin, että sulle tulee tällaista tiedustelutietoa, mitä sä teet sillä, ja sitten mä palautan sen takaisin pelaajille. Ei ole kokemuksia, en osaa sanoa, onko jollain muulla. En näe mitään syytä. Periaatteessa tekniset apuvälineet nimenomaan helpottaa hirveästi tällaisten kysymysten hallintaa. Kaiken tiedonkulun hallintaa ja niin kuin kuka puhuu kellekin ja kaikki tämmöinen on paljon yksinkertaisempaa, mutta en ole käytännössä tehnyt. Mä tiedän sen verran, että jotkut morppipelaajat pelaa sitten niin morppien lomassa niin semmoisia pöytäpelijuttuja, joissa ne käyttää sitä morppia jotakin mekaniikkana ja kaikkea jotain semmoista tosi monimutkaista, mutta mulla ei ole siitä niin kuin mitään käsitystä ja se ei niin kuin, me ei oikeastaan tässä olla käsittelemässä sitä juurikaan tai ollenkaan. Syystä, että me tiedetä siitä. Syystä, että me tiedetä siitä. Mä pekäsin tuohon sun juttuun liittyen, jos mulla kampiksessa, jossa niin kuin, meillä on tyyppi, tai otetaan ihan ulkopuolinen pelaaja, joka pelaa vähän pahista. Pelijohtaja antaa silleen, että sä oot saanut tällaisia tiedustelutietoja, mitä sä lähdet toimimaan. Ja sitten se pyörittää ihan sen kautta. Niin kuin, oliko tämä pääantagonistia siis pelaa joku tyyppi, ei koskaan tullut sessioille. Mä itse asiassa pelaan tällä hetkellä kampanjassa, jossa 4 eri antagonistitahoa pelaa jokaista yksi pelaaja pelin välissä. Pelaajaryhmä menee siellä semmoisella aika klassisella okkultipoppolla ja härvää ympäri Lontoota. Ja sitten aina kun ne menee tallomaan jonkun pahispoppoa varpaille, niin sitten pelijohtaja laittaa pelien välissä raporttia sille sen pahispoppoon niin tälle metapelaajalle ja sitten sieltä tulee turpaan seuraavassa jos niin, että tukka humisee, koska siinä missä pelijohtajan NPC usein joustaa ja on jotenkin jossain kohtaa vähän liian järkeviä, jos se sopii sen pelijohtajan suunnitelmiin, niin pelaajan pelaamat NPC tahot ei oo. Sit sattuu. Se on hauska. Yes. Yes. Sitten puhutaan suurista hahmomääristä, eli siinä tulee. Eli suurista hahmomääristä siis niitä, niin, että on normaali määrä pelaajia, normaali määrä pelaajia, mutta jokaisella pelaajalla on enemmän kuin yksi hahmo. Ja siinä se vapauttaa
vapauttaa vetämään erilaista peliä hyvin samoissa jutuissa kuin toi suuri pelaajamääräkin, mutta tietysti sillä erotuksella, että kun on samat pelaajat, niin sitten siihen tulee, siitä lähtee joitain näitä värittäviä elementtejä pois, mutta sitten se asiat nopeutuu, koska se ei tarvi esimerkiksi uudelleen briefata ketään. Se mahdollistaa kaikki jänniä juttuja, esimerkiksi pelin rakenteen ja temmon vastuusta. Esimerkiksi tohtori Montalan Trinity-kampanjassa oli tämmöinen kolmiportainen organisaatiomalli, missä pelattiin siis tämmöistä nopean toiminnan iskujoukkoa, jossa jokaisella pelaajalla oli yksi hahmo sen iskujoukko-organisaation hallituksessa, jotka päätti suurista linjoista ja piti kokouksia ja oli ikäviä, teki ikäviä päätöksiä operatiiveille, ja sitten kaikilla pelaajilla oli kaksi operatiivista hahmoa, jotka toteuttivat tehtäviä. Välissä oli käytännön toiminnan johtaja hahmot, joita pelasi pelinjohtaja, josta sai semmoisen hauskan rakenteen, että ensin pelinjohtaja voi kysyä pelaajien hallitushahmoilta, että no nyt olisi tulossa tämmöinen keikka, ketä lähetetään. Sitten sen jälkeen, no nämä hahmot päättää, että ketä lähetetään. Sitten sen jälkeen pelinjohtajan toiminnanjohtaja voi olla se, joka varsinaisesti briefaa yksityiskohdat, jolloin pelinjohtajan ei tarvitse antaa mitään niin kuin briefejä, vaan sillä on hahmo, jolla se voi levitä ne suoraan. Toinen hauska, mikä siitä tulee, on se, että no, Risto, sinun operatiivihahmosi on nyt täällä törttöillyt ja pöllynyt kamaa ja räjäyttänyt aluksen, niin mitä jos me meidän hallitushahmoilla nyt päätettäisiin, että erotetaanko me sinun hahmo? Ja sitten Risto pelaa semmoista tiukkaa jäärää ja katsotaan, että helvetti, totta kai erotetaan ja vankilaan tässä saman tien. Pelotetaan. Niin, nimenomaan. Ja sitten saa vähän silleen, että olen tässä nyt pelottamassa omaa hahmoa, niin toivottavasti jonkun muun hahmo nyt olisi vähän lempäämmällä tuulella. Joo. Sitten se, mitä se niin kuin kanssa tekee, niin jos on tämmöinen klassinen peliporukka ja kaikilla on yksi hahmo, niin kaikki enemmän pelanneet varmaan tietää tilanteen, jossa tulee sellainen jonkinlainen kärjistynyt riitatilanne ja saa kaksi hahmoa tuijottelee toisiaan vähän semmoisella meiningillä, että meidän vaan nukkuu eka, kyllä, tämä tästä hoituu, ei tarvitse riidellä enää aamulla. Ja sitten kun on enemmän hahmoja, niin tämmöiset niin kuin kärjistymässä olevat tilanteet ensinnäkin ei pääse kärjistymään niin pahasti, koska pelijohtaja pystyy suoraan järjestämään peliä useimmiten sillä tavalla, että ne ajautuu olosuhteiden pakosta vähän erilleen ne hahmot. Ja toinen niistä vaikka lähtee jonnekin niin kuin vähäksi aikaa ihan kokonaan pois kampanjasta, koska sillä samalla pelaajalla on joku toinen hahmo, jota se voi pelata samaan aikaan. Ja sitten saadaan semmoista luonnollista aikakorjaa haavoja efektiä, kun ne kaksi kyräilijää ei joudu tuijottaa toista sen naamaa niin kuin aivan jatkuvasti. Antaa pelaajille todella voimakkaan apuvälineen ymmärtää omaa pelaamista ja sitä kampanjaa. Et esimerkiksi hyvänä esimerkkinä mun Shadowrunissa yksi pelaaja pelasi pitkään semmoista varsin impulsiivista ja vaarallista viritettyä tappajaa. Ja sillä oli välillä hyvin hankalaa ymmärtää niin kuin tiettyjä kampanjan elementtejä. Sitten se vaiheessa päätti tehdä toisen hahmon, joka oli semmoinen shamaani henkinen valkoinen mies. Ja yhtäkkiä sen käsitys esimerkiksi siitä, että mitäs toi noiden jengiläisten ampuminen tolleen, niin kuin sen takia, että vähän vituttaa, niin silleen alkoi muuttua aika reippaasti. Myöhemmin se teki kolmannen hahmon, joka oli entinen yläluokkainen haltija, joka oli tipahtanut sitten varjoihin, ja sitten se joutui yhtäkkiä käsittelemään koko sitä maailmaa siltä kannalta, että mitä sitten, kun ei pystykään enää fyysisesti puolustaa itteensä. Ja tästä kolmiasta tuli sille äärimmäisen hedelmällinen kokemus, koska se oppii esimerkiksi omista maneereistaan, ja sitten se alkoi ymmärtää sitä maailmaa paljon monimuotoisemmin. Nykyään sillä on niin kuin yhdet parhaista kampanjan hahmoista osittain just tämän takia. Ja sitten tietysti pelijohtajalla pitkässä kampanjassa on aina se ongelma, että jos sä tapat sieltä yhden hahmon, neljän pelaajan vaikka porukasta, niin yhtäkkiä sä tapat 25% sun kampanjan elävästä historiasta. Ja siinä vaiheessa, kun pelaajilla on enemmän hahmoja, niin sitten kun sulla onkin yhtäkkiä 4 pelaajaa ja yhtäkkiä 10 hahmoa, niin sitten se onkin enää 10%, minkä aivot siellä lentää seinälle. Joten sitten sen niin kuin
uskaltaakin joskus tehdä. Ja. Mä voisin itse tähän monimuotoisempaa kuvaa kommentoida vielä. Mulla on sellainen olo, että mä en kuule enää mikistä ollenkaan. Kuuluuko? Okei, hyvä. Monimuotoisemmasta kuvasta, että myöskin taustamateriaalin välittämiseen se, että tosiaan mulla on itse tehty skifimaailma, joka kukaan pelaajista ei tiedä, se on lähinnä enimmäkseen täällä, vaikka mä nyt olen tietysti se kirjoittanut paperillekin, niin ihan, yksi ihan spesifi, että kun on niitä hahmoja tehty, on niin, että pelaajilla on sellaisia hahmoja, että esimerkiksi ne on että eri planeetoilla, jotta niin kun, jos mä, että ne voi nähdä, että tässä hahmossa pelaaja voi nähdä, mitä tapahtuu tällä planeetalla, ja tässä hahmossa se voi nähdä, mitä tapahtuu tällä planeetalla. Ja kun nämä planeetat on osa samaa valtakuntaa, niin tämä antaa tosi paljon paremman ymmärryksen siitä, että miten ne asiat nyt oikeasti menee, ja miten tämä tiedonkulku tässä välissä vääristää tätä todellisuutta ja kaikkea tällaista. Yes. Joo, tässä on esimerkinomaisesti vilautan, että mitä lähtee tapahtumaan, kun homma paisuu käsistä. Näkymien reunalta oli tarkoitettu kesäkampanjaksi vuonna 2006. Nyt ollaan pelissä 189. Ei mennyt niin kuin Strömsessä, mutta ei se välttämättä niin huonostikaan mennyt. Sellaisia, mitä sitten kun alkaa tekemään tämmöistä tosi pitkää, tai sitten kun se alkaa menemään tosi pitkäksi, sitten jossain vaiheessa tiedostaa tekemänsä tosi pitkää, ja sitten se alkaa rakentaa sitä silleen niin kuin siihen pohjan päälle, että niin kuin, et, no okei, nyt jos tästä kertaa tulee pitkä, niin mitä sitä nyt pitäisi tehdä, niin siinä vaiheessa kannattaa alkaa sitten jo kiinnittää aika paljon huomiota siihen, että millaisia apurakenteita siellä tehdään pelaajille. Voi alkaa tekemään, tämä on PM-wikissä pyörivä, eli pelaajat pystyy kaikki editoimaan kaikkea, mitä täällä on, paitsi pelijohtajan salattuja sivuja, niin sitten aletaan ihan oikeasti laittaa niin kuin ihan kunnolla ylös sitä, että niin kuin millaisia kamoinen hahmot kantaa ollessaan millaisella alueella, jotta sitä ei tarvitse joka helvetin kerta käydä läpi, että niin kuin, no, sä oot nyt keskustassa, että no, onko sun konepistooli mukana? No, ei kai mulla ole, paitsi että niin kuin, ei tietenkään mulla ole, tai sitten niin kuin, että tyyli nyt sä oot slummeissa, onko sulla panssareita. Pelijohtaja ei tarvitse kysyä niitä tämmöisiä asioita, kun se voi käydä vilkaiseen ne jostain. Ja sen jälkeen NPC:t, jotka on väijyttämässä, niin pystyy tekemään omat päätelmänsä ilman, että pelijohtaja joutuu paljastamaan pelaajille, että nyt olisi jotain jekkoa tulossa. Sitten, no mä puhun myöhemmin tuossa vähän sen siitä, että mitä sitten kun pitkässä kampanjassa aletaan meneen aikaa eteenpäin, niin mulla on täällä ihan siis silleen niin kuin järjestelmä siihen, että kun hypätään pari kuukautta eteenpäin, niin miten hahmojen tulot määräytyy. Heitellään noppia ja niiden mukaan tulee sitten rahaa. Järjestelmä on tehty sillä tavalla, että jos hahmo tekee töitä silleen jonkin verran, niin se pystyy todennäköisesti elämään ihan ok, mutta ei kyllä saa mitenkään hirveä säästöön, joten kannattaa olla niin hyvissä väleissä muiden hahmojen kanssa, että pääsee niille keikoille, niistä tulee oikeasti rahaa. Tällä hetkellä hahmoryhmä on erimielisyyksien vuoksi tauolla. 2 kuukautta saa nähdä siinä, koska rahat alkaa loppua, että alkaako erimielisyydet loppumaan myös. Mitäs täältä näyttäisi sitten vielä? No sitten aikajanasta puhutaan kanssa jossain vaiheessa lisää. Siinä vaiheessa, kun teet pitkää kampanjaa, niin kannattaa heti alusta saakka alkaa aikajärjestelmää ja sitten merkkaamaan asioita ylös, että mitä siellä tapahtuu, jotta sitten voi jossain vaiheessa alkaa katsoa, että hetkinen, millaista nyt ampui sen yhden Interpolin agentin, mitäs helvettiä, ei voi muistaa, ne täällä se jossain lukee, ah, sieltähän se on. Jonathan Starman kuolee noin. Ja periaatteessa nämäkin on semmoisia, että pelaajat sais lisää tänne itse kamaa, mutta toistaiseksi kukaan ei tainnut niin tehdä. Sitten esimerkiksi sosiaalista peliä silmällä pitäen, niin kannattaa sitten nähdä esimerkiksi julkisesti pelaajille tiedossa, että millainen maine niillä on missäkin porukoissa. Tällaisia. Saanko yhden väliin heittää? Saat heittää. Näytä aikalinjaa vielä. Pekalla on nimittäin semmoinen salaisuuspolitiikka, että salaisuudet on aika salaisia, ja sitten seuraa se, että sen aikalinjamerkinnät on tommosia, niin teiltä kukaan mitään tolkkuu. Mä oon masentanut vetänyt Parsons Babes ja syksyy kuolemaansa. Ja mä voin varoittaa, että kyllä pelijohtajakin on, niin
toisiaan on. On joskus ollut hieman hämäriä merkintöjä. Onnea valitsemallani tiellä. Satun muistamaan edelleen, mistä tämä lainaus on, mutta koetapa McGrain, en muista yhtään, mistä hahmot puhuivat. Että niin kuin sinänsä siis se semmoinen vähemmän salaileva politiikka saattaisi olla ehkä järkevämpi mahdollisesti. Joo. Loppupeleissä tässä ehkä tärkeä muistaa se, että siis tärkeintä, olennaista ei ole se, että kaikki tieto on tallella, vaan se, että sen verran tietoa tallella pystytään edelleen pelaamaan jotenkin ja säilyttää järkevä jatkuvuus ja kaikki on tyytyväisiä. Aivan juuri näin. Se on se, että aina sieltä jotain unohtuu ja säätyy ja sitten joku muistaa, että hetkinen, eikö me tappanut ton veljen joskus silloin 3 vuotta sitten, että eikö se pitäisi olla mulla aika vihainen? Sä oot varmaan näytä tosi erilaiselta nykyään. Yes. Sitten mä puhun tässä pikkusen tämmöisistä pelaamisen käytännön niin kuin jutuista, millä pystyy tekemään kaikki pikkusia trikkejä, joilla pystyy sitten vahvistamaan esimerkiksi sosiaalisia rakenteita, jotka helpottaa pitkässä kampanjassa sitten, koska sit kun, tai siis, niillä on aika paljon vähemmän väliä, jos vedetään joku 50 pelin lyhyempi kampanja, niin, koska ne ei alkaa niin paljon vaikuttamaan siinä vaiheessa. Mutta esimerkiksi istumapaikalla pystyy tekemään mielenkiintoisia juttuja sille sosiaaliselle rakenteelle, koska niin kun ihmiset luonnostaan reagoi tiettyihin asioihin. Et jos on yksi tyyppi, joka istuu selkeästi yksinään ja muut on vähän niin kuin yleisöhenkisesti siinä, niin silloin siitä tulee kohtuullisen helposti auktoriteettihahmo. Sitten jos se pelaa johtajaa, niin sitten se niin kun se johtajan asema vahvistuu, ei kauheasti välttämättä, mutta jonkin verran siitä istumapaikasta. Tai just sitten, jos joku on vähän outolintu, niin maagi tai jossain Shadarnissa joku teknomansari, niin kun laittaa sen istua vähän erilleen, että se on vähän ulkona siitä pienestä sosiaalisesta piiristä, niin se vaikuttaa välittömästi siihen, miten ne muut pelaajat hahmoillaan reagoi siihen. Tai sitten just, että rakastavaiset tai partnerit tai orja ja isäntä, veli ja sisko, laittaa ne istumaan aina vierekkäin, jolloin niistä tulee välittömästi niin kuin visuaalisesti myös tiimisuhteessa. Jos on vaikka yksi sohva ja kolme niin kuin tuolia, niin laittaa sen tiimin istumaan siihen sohvalle, jolloin ne ensinnäkin pystyy supiseen paljon helpommin keskenään. Ja sitten siitä tulee niin kuin kanssa jälleen visuaalisesti semmoinen niin kuin yksikkö. Musiikki. Musta on tullut täysin musiikkipelijohtaja vuosien varrella. Mulla on kaikille kampanjalle nykyään teemamusiikki, jolla mä aloitan aina session. Varsinkin alkuvaiheessa hyvin järjestelmästä nykyään saatan aloittaa vähän välillä jollain muullakin, koska siitä saadaan semmoinen ritualistinen siirtymä, että kun se biisi alkaa soimaan, niin pelaajat tietää, että jaha, peli on alkamassa ihan kohta, lopetetaan tuo paskan puhuminen noista viimeisimmistä tietokonepeleistä ja missä se hahmolomake nyt olikaan ja no, tässä on nopat noin hyvänä, niin joo, katsotaan, saa pelijohtaja alkaa olla valmiin näköinen, joo, viisi on puolessa välissä, no niin, mitäs se mun hahmo olikaan tekemässä, aina mun piti ampua ne yhdet tyypit, joo, no niin. Sillä saa niin kuin voimakkaan jatkuvuuden tunteen myös pelaajille, ja mä luulen, että Siis tiedän itse asiassa, että sillä voi myös vuosia myöhemmin säikäytellä pelaajia. Kun laittaa niin kuin teemamusiikkia soimaan, niin ne siirtyy saman tien niin kuin tiettyyn mielentilaan. Tätä voi käyttää erittäin tehokkaasti, kun laittaa paikoille tai henkilöille teemamusiikkeja. Mun aikaisemmassa pitkässä kampanjassa, Planescape-kampanjassa, niin mulla oli yksi tietty Fintrollin intro. Aina kun se alkoi soimaan, niin vähän ajan päästä ilmassa alkoi tuntua Otsonin katkoa. Ja siinä vaiheessa kun biisi pärähti, niin pelaajat tietysti siinä vaiheessa aukeaa portti joltain helvetin tasolta tänne. Joten siinä vaiheessa kun sen biisin ensimmäiset tahdit, sen intron ekat tahdit tuli, niin sehän alkoi hahmolla, alkoi tulee miekkoja esiin. Ja se oli, niin kuin sille, ja se oli, siis, se oli hyväksyttävää. Siis se oli sellainen, että kaikki, niin kuin pelissä myös ilmapiiri muuttui välittömästi, joten hahmot oppii aika nopeasti tunnistamaan sen, jolloin pelaajilla oli lupa reagoida taustamusiikin muutokseen sillä, että ne valmistautuu mättään. Siitä tuli erittäin tehokas niin kuin tämmöinen tunnelman muokkaaja. Sitten tämä niin kuin paikkojen tämä on se kysymys välistä. Joo. Miten sä hallitat sitä musiikkia? Ja miten se on sulla silleen niin kuin sormenpäissä, että sä pystyt vaihtamaan? Mulla on joku 30 playlistia yhteensä suurin piirtein. Ja tuohon mun Shadowruniin.
Ja siinä kannattaa, siinä on semmoisia pikkutrikkejä, että jos on semmoisia biisejä, jotka on vaan tiettyyn tilanteeseen ja sen jälkeen suurin piirtein siihen tilanteeseen sopivaa taustamusiikkia, niin laita ne efektibiisit ihan ekaksi siihen listaan, ja sitten kun sä aloitat sen listan, niin jos sä et tarvista efektiä, niin sä voit suoraan skippaa biisiin 3, jolloin se ei vahingossa lävähdä. Jos sä laitat sen efektibiisin viimeiseksi, niin sitten sulla on semmoinen rauhallinen niitti, ja yhtäkkiä sä alkaa kuulua papapaa, ja sitten pelaajat hyppää kattoon, kun on vittu, tämähän tulee demoni, että peli jahtaa silleen, sori, väärä biisi, ei mitään, joo, ei mitään hätää. Mutta joo, siihen tottuu myös, siis sitä oppii ennakoimaan jonkin verran, kun se tekee pidempään, tai tosi paljonkin itse asiassa, kun se tekee pidempään. Et mulla on käytännössä 2 playeria auki, joista toiset, niin kun, että mulla on, sit mä niin kun mä tiedän, että kohta on tulossa todennäköisesti joku kohtaus, niin sit mä etin niin kun valmiiksi ihan vähän hollille sitä, sitten sitä ei tulekaan, niin silleen whatever. Kyllähän se menee välillä pieleen, ja välillä se menee just ihan massiivisesti pieleen, kun yhtäkkiä meinaa tippua demoneita aurinkaisena päivänä taivaalta, mutta toisaalta semmoista elämää. Yksi tapa, mä en niin paljon käytä sitä, mutta on tiettyjä asioita, joiden erottaminen biiseillä tekee ihan helpoksi. Baarit. Baarien erottaminen kuvailulla voi olla ihan älyttömän vaivalloista. Erityisesti jos niihin samoihin baareihin palataan useampia kertoja, niin pelaat ei tahdo aina muistaa, mikä näistä nyt oli mikä mesta. Mutta sillä on hirveän paljon väliä niille oikeasti, että millaisessa mestassa sä oot. Että jumputtaako siellä se tekno vai soiko siellä joku semmoinen niinku vanha jatsi. Niin tää on ihan eri paikka. Ja sun tällä niinku se, että kun sä heität, mä heitän niinku suoraan vähän, että nyt sieltä tulee se jatsi, niin muistetaan, niin tää on se mesta, jossa niinku, jos on silleen niinku kynttilöitä pöydissä ja pöytiin tarjoilu. Ja tämä on nyt se mesta, jossa pyörii noin niinku huorat tuolla nurkassa. Vaikka niiden paikkojen nimet on vähän samankuuloiset, niin pelaajat ei sekoita näitä. Se helpottaa ihan hirveästi ja se tekee tosi paljon nopeammaksi. Ja, niin kun, et ei tarvitse aina kertoa, että tämä on nyt se baari, jossa te teitte näitä, vaan voi vaan viisi päälle ja sitten on silleen, no niin tämä oli tämä. Jees. Sitten pitkissä kampanjoissa niin sellaiset toistuvat maailmaan liittyvät tapahtumat on hyvä tapa luoda semmoista arkista jatkuvuutta. Me jossain vaiheessa tuossa puhun vähän lisää siitä arjen pelaamisesta, niin tämä liittyy siihen vahvasti, että sillä tulee niinku semmoinen elävä, toimiva maailma, josta tulee fiilis siihen, että se maailma pyörii riippumatta siitä, että onko pelaajahahmot siellä nyt pyörittämässä niinku niitä rattaita ihan perskohtaisesti. Ja sitten niistä, sit kun jotain tiettyjä juttuja toistaa, että esimerkiksi on 5:00 ruuhka ja 9:00 ruuhka, niin silloin sit jossain vaiheessa pelaajahahmot saattaa ymmärtää käyttää, että se pelaajat saattaa ymmärtää hahmolla käyttää näitä niin kuin maailmallisia elementtejä hyväkseen, ilman että ne joutuu erikseen kysyä pelijohtajalta, että olisiko jotain tapaa, millä me saataisiin hidastettua meidän vihollisia. Niin, koska se on niin kuin aina vähän, siis pelaajille on äärimmäisen tyydyttävää, kun sen sijaan, että ne kysyisi, onko tapaa hidastaa vihollisia, niin ne on silleen, hei hetkinen, eikö nyt ole iltapäivä? Pelijohtaja, joo, on. No hei, mä jätän meidän prätkällä tuonne keskustaan, niin niiden pakettiauto ei kyllä varmana pääse perässä. Sitten pelijohtaja on semmoinen, totta, siellä on se mun määrittelemä ruuhka menossa, että hei, se pakettiauto kyllä sieltä kauhean hyvin pääsee, no niitä päästä prätkällä häneen. Fiilis pelaajille on niin kuin todella paljon makeampi kuin se, että ne olisi kysynyt, no saadaanko me hidastettua niitä? No kyllä jotain keksitty, no, ehkä siellä on vaikka katutyö menossa. Toinen tämmöinen esimerkki toistuvasta tapahtumasta on sitten, niin sillä voi tehdä hyvin häiritseviä efektejä siinä vaiheessa, jos sulla on joku vaikka maaginen maailma, niin jos on joku paikka, missä on tietty musiikki, ja että aina kun sinne mennään, niin tapahtuu joku tietty asia, niin sillä saa pikkuhiljaa kyllä pelaajat niin kuin silleen säikähtäneen turhautuneeksi. Mun pelissä on yksi semmoinen talo, mihin pääsee avaimilla mistä tahansa ovesta. Ja siinä vaiheessa, kun sen oven avaa, niin alkaa kuulua tietty musiikki, ja sitten mä kuvailen, että te näette semmoisen metsästysmökin. Siellä aurinkosiivi löytyy verhojen välistä, ja ilmassa leijuu 2 pölyhiukkasta. Ja mulla on, toi ei ollut ihan sanatarkka, vaan sanatarkka kirjoitettuna ylös, nimenomaan sillä tavalla, että se on joka kerta täysin sanatarkka kuvailu samassa kohtaa sitä biisiä. Ja nykyään kaikki pelaajat, jotka siellä mökissä käy, vihaa sitä, kun ne on silleen, että voi vittu tuo paikka, koska se on aika creepy paikka, ne ei tiedä missä se on ja sieltä ei pääse kunnolla pois välillä ja kaikkea. Niin. Toistuvuus ja musiikki toimii. Kysymyksiä? Sieltä. Mulla on vaan mahdollisuus vetää niin pitkäkin kampanja, mutta itse kyllästyy.
yleensä sen motivaatio? Onko se yleensäkään sellaisia, ettei ole niin sanotusti uusi asioista tai pystytte pitämään sen motivaatioon siinä yhdessä, kun se oikeasti lähdette rakentamaan sitä tahansa? Onko se se, että uudet jutut alkaa kiinnostaa ja vaan. Eli kysymys oli se, että miten pidetään pelijohtajan motivaatio yllä pitkässä kampanjassa. Mä tuun puhumaan siitä myöhemmin tuossa näistä pitkän kampanjan niin kuin ylläpitämisestä ja siitä, mitä siinä tehdään, niin sitä aivan mukaan vastaa kysymykseen. Kysy uudestaan sitten, jos ei vastannut. Joo. Puhuttiin jo jonkun verran tästä, mutta tämä on sen verran tärkeä kysymys, että me palataan siihen vähän niin kuin, lisää. Eli pelijohtaja hyvät tavat. Niin kuin se puhuttiin minkä kokoisesta pitkistä kampanjoista, niin kuin pelaajamääristä, pelaajahahmomääristä, mistä tahansa isosta, mitä niin kuin se pelinjohtajan hyvien, samalla lailla kuin pelaajilta pitää karsia hyviä, huonoja tapoja pois, ja pelinjohtaja pitää kiinnittää itse omiin tapoihinsa huomioita, ja niin kuin yrittää alusta lähtien omaksua semmoisia hyviä tapoja, joilla se kampanja pysyy pystyssä. Tämä itse asiassa muuten liittyy siihen motivaatiokysymykseen jollain tavalla, koska yksi syy, mikä mulla ainakin tappaa motivaatiota kampanjoihin, on se, että ne muuttuu, se, niin kuin se niin kuin työhupisuhde heikkenee tosi huonoksi, eli että se muuttuu hirveän raskaaksi ylläpitää. Ihan näitä ensimmäisiä asioita, mitä niin kuin pitkässä kampanjassa tai millä tahansa tavalla isossa kampanjassa tulee, niin jos on alun perin lähdet johonkin tekemään niin kuin sillä tavalla, että nyt tehdään niin kuin iso, niin iso on tosi huono ohjenuora, koska sillä ei ole mitään rajoja. Ja niin kuin aika varmaan tietää, että jos niin kuin pääsee sillä, että jos sulla on niin kuin vahva idea ja tällainen, niin kuin tulee että on semmoisia päiviä, jolloin on semmoinen fiilis, että joo, sit mä piirrän nämä organisaatiot tänne ja sit nämä kaikki tyypit ja sit meillä on tällainen juoni ja sit aloittaa niin kuin siellä kampanjassa niin kuin 5 miljoonaa juonta ja mä teen, mä teen kaikki nämä pelaajien nämä jutut, kun mulla on nyt niinku tämä drive päällä, ja sitten puoli vuotta myöhemmin, kun sulla on deadlineit pakkaa niinku duunissa tai opiskelussa päällä ja näin edelleen, niin sitten sä oot ihan kusessa niiden kaikkien kaman kanssa, mitä sä oot itsellesi omille harteille ottanut siinä vaiheessa, kun se kaikki oli, niinku meni helposti ja sä olit siinä, niinku oli aikaa ja oli energiaa tehdä sitä. Niin se työmäärän rajaaminen on semmoinen tärkeä, että se pitää olla vaan tietoinen, että kaikki tekee sen omalla tavallaan siihen. Mä en ota sen kummemmin kantaa, että miten se kenelläkin parhaiten onnistuu. Se vaan on asia, joka pitää itsellä mielessä, että muistaa sen, että tiedostaa sen ongelman, että se työmäärä pitää jotenkin pystyä rajaamaan sellaiseksi, että sitä pystyy pitkällä aikavälillä käsittelemään, tai ainakin se, niin kuin sillä aikavälillä, kun se kampanja on suunniteltu. Et pystyy luottaa siihen, että mä jaksan vielä vuoden päästä tehdä nämä samat jutut, kuin mitä mä jaksan tehdä tänään, ainakin riittävän lähelle. Ja tässä yksi tosi tärkeä tämmöinen, että on vastuun ja vallan antaminen pelaajille. Eli esimerkiksi just tällaiset, yksi syy, että mä en muistuta pelaajia pelipäivistä sen takia, että se on yksi pikkuinen nakki lisää mulle. Mä en jaksa, se on ärsyttävää. Se ei ole mikään iso juttu, mutta kun tarpeeksi monta tämmöistä pientä juttua aina kertyy pelinjohtajan harteille, että pelinjohtaja on aina se, joka hoitaa tämän asian ja ton asian ja laittaa nämä asiat ja toi ja pitää kaikki. Jos pelinjohtaja pitää tehdä jokainen vitun pieni juttu, laittaa tuolit paikalle ja siivota pelihuoneen ja roskat paikalle ja avata ovet ja niin se kaikki se rupeaa viemään yllättävän paljon energiaa. Ja sitten kans tää niinku hahmojen just sellainen, että niinku se pelin sisällä tapahtuva pelimaailman luominen myös. Ihan sitäkin, että jos kannattaa lähteä siihen, että niinku pelijohtaja ei ole se henkilö, jolta kysytään, että millainen mun hahmoni kämppä on. Tai voiko mun hahmolla olla, tai että niin kuin mikä se nyt olisi hyvä viitta mun hahmolle. Siis ei näin, vaan pitää lähteä siitä, isossa kampanjassa pelijohtaja on ottanut itselleen jo valmiiksi aika ison työmäärän, pelaajien pitää pystyä kantamaan jonkun verran vastuuta siitä omastaan, ja niin kuin myöskin toisaalta pelijohtaja pitää antaa niitä, että pelaatte nyt tätä suvun päätä, ja mä pyöritän teille nyt näitä niin kuin 19 muuta sukua, joiden kanssa te käytte tätä valtapeliä, niin te hoidatte nyt tämän omanne,
sen niin kuin pystytte, että mä en nyt rupea kirjoittaa teille näitä NPC:itä tänne. Että kirjoittakaa itse itselleen nyt, että ketkä on teidän lähimmät, mitkä teidän lähimpiä palvelijoiden nimet on ja minkä näköisiä ne on, mikä teidän suhde niihin on. Ja niin kuin voi kysyä ne vinkkejä tällaista, mutta että jos on semmoinen fiilis, että mun hahmolla voisi olla joku rakastaja, niin sanoo, että joo, okei, kiva, keksi sellainen. Tai että mä voin ehkä antaa jotain tällaiset, joo, että no tällaiset jutut, että se todennäköisesti, että nämä on niin kuin näitä maailmankonventioissa kannattaa nyt huomioida se, että se ei voi olla tällainen, tai tällainen tyyppi, niin se olisi tosi poliittisesti epäsopivaa. Mutta että näissä spekseissä keksi, millainen tyyppi se voisi olla, ja keksi sille joku nimi, ja näin. Kaikkea tällaista kannattaa, niin kuin, kannattaa heittää niille, ja sitten myöskin antaa, ja sit myöskin se tärkeä on se, että jos pelaajille yrittää tyrkyttää tällaista valtaa, niin sitten niiden pitää myös antaa silleen, että kun pelaaja on päättänyt, että mun rakastajani nimi on Eero, niin sitten se saa olla Eero, eikä pelijohtaja tule nillittää, mutta kun meillä oli näitä niin kuin ruotsalaisia nimiä tässä kampanjassa. Et niin kuin, ei näin. Vaan et jos pelaajan antaa tehdä, niin sitten pelaajan jutut otetaan vastaan. Ja tuossa niin kuin omassa kampanjassa esimerkiksi tässä vaiheessa pelaajat halusivat käsitellä enemmän uskontoa. Ja mä olen oikeastaan kiinnostamassa ihan hirveän paljon. Varsinkin siis Shadowrunissa haltijoiden uskontoa oli fiktiivistä uskontoa, jota ei ole kauhean hyvin kirjoittu minnekään auki. Joten mä totesin, että sitä voidaan käsitellä. Tossa on materiaali, mitä siitä on olemassa, että saatte täysin vapaasti kirjoittaa sen oman hahmonne filosofisen tulkinnan semmoisesta uskontofilosofia elämän polkuhenkisestä jutusta. Ja sitten näyttäkää mulle. Mä en käytännössä muistaakseni korjannut mitään niistä kertaakaan, vaan on kaikki mennyt suoraan sen jälkeen jakoon muille pelaajille sen verran, kun sen kirjoittanut pelaaja on halunnut sitä jakaa. Joillain ne on ollut niin henkilökohtaisia, että se on niin kuin tavallaan vaan semmoinen oman filosofian auki kirjoittaminen, jolloin pelaajat sai sen, mitä ne haluaa peliin, ne sai sinne lisää uskontoa. Mun ei tarvinnut kirjoittaa niin kuin sivutolkulla semmoista niin kuin filosofista, fiktiivistä puolifilosofista diiparaapaa, johon mulla ei itselläni ole kunnollista motiivia. Ja sitten kun ne oli kirjoittanut sen, niin sitten pystyi vetämään siitä kuitenkin peliin elementtejä, jolloin sitten siitä tuli sellainen fiilis, että maailmassa on yhtäkkiä elävä uskonto. Ja kaikki voitti. Jep. Ja sitten tämä tärkeä pelinjohtajan hyvä tapa, mikä pitää olla. Pelaajan kanssa pitää puhua tosi paljon, mitä enemmän on pelaajia, tai mitä pidempi aikaväli on. Sitten kaikki ne kysymykset tulee, että sekä että jos on enemmän pelaajia, tietysti pitää, niin kuin pitää huolta, että kuulee vähän kaikkia pelaajia. Jos on pitkä kampanja, niin pitää huolta siitä, että vähän niin kuin tämmöinen pitkän parisuhteen, että ei riitä, että sanoo kerran, että tykkää. Että pitää siellä, niin kuin, että pitää siellä niin kuin säännöllisiin väliajoin tarkistaa, että kaikki on edelleen messissä siinä, mitä ollaan tekemässä. Kaikkien mielestä se, mitä pelataan, on se, mitä halutaan pelata. Tai jos tuntuu, että se alkaa kuivua, niin siitä kannattaa kysyä, koska pelaajat ei välttämättä ole kauhean, ja se on se, että kannattaa, pelijohtajan on hyvä olla, pelijohtajan usein pelin aikana on, pelijohtajan on helpompi tarkkailla, ainakin mä koen tämän näin, mutta pelijohtajan on helpompi tarkkailla muita pöydässä olijoita kuin muiden, koska muut on, kuin pelaajien, koska pelijohtaja ei joudu niin kuin itse pyörittää, niin kun ei sille ole oma hahmo, niin tulee aika paljon katsottua, miltä pelaajat näyttää siinä pöydässä. Ja senkin mä ainakin itse koen, että pelijohtaja on helposti se, joka on ekana herkkä sille, että se kampanja alkaa jotenkin niin kuin lässähtää. Ja sen takia pelijohtajan kannattaa olla myös se tyyppi, joka ekana ottaa ja kysyy sen ja tarkistaa sen pelaajalta. Ja sitten myöskin kannattaa tarkistaa se, että onko se kysymys, että niinku kampanja lässätä, että onko se, että sessio oli sellainen, että kaikki oli jotenkin vähän nuokku tälle, niin liittyykö se siihen, että se sessio on jotenkin matsku oli tylsää, vai oliko se vaan se, että niinku kaikki oli eilen Jaskan synttäreillä ja sitten niinku nyt tänään ei vaan niinku lähtenyt. Et myöskin se niinku välttää sitä pelijohtajan paranoiaa siitä, että ne ei näitä pelaajia yhtään kiinnostanut tämä uskontojutun pelaaminen, että ne oli kaikki ihan silleen näin. Niin kannattaa tarkistaa, että menikö se oikeasti näin. Sitten ihan tämmöinen myönteisen palautteen antaminen, ihan sika tärkeä juttu. Lisää pelaajien motivaatiota ihan sikana, ja erityisesti jos pelaajien pitää tehdä duunia, että niinku pelaajien just, et kirjoittaa jonkun uskontojutun, niin sanoo, että hei, kiva, kiitos kun teit tämän. Hyvää tavaraa käytetään, sanoo sen niille, niin sitten se on niinku pelaajat on semmoinen fiilis, että pelaajat saa niinku vahvistuksen sille, että kyllä tämä oli nyt sitä, miten tässä kampanjassa menee. Koska pelijohtajan rooli on niinku toimia tämmöisenä arbitraatorina sille, että mikä on pelissä hyväksyttyä niinku tämmöisessä normaalissa author-henkisessä pelissä. Et pelijohtaja päättää tämmöisessä tavalla kaikista, että pelaajat kaipaa sitä, niinku, että tietää, että okei, joo, tämä meni nyt niin kuin piti.
ihmiset sitä paitsi tykkää, kun niille sanotaan kiitos. Ihan yleisesti, jos ette ole huomannut. Tämä on, niin kuin, tätä oppia voi hyödyntää myös pöytäpelien ulkopuolella. Ja sitten ihan se, että, tämmösiä, niin kuin, että jos on kunnianhimoa niin omiin peleihinsä, niin sitten se niin kuin pelin aktiivinen kehittäminen, se ei onnistu ilman sitä, että koko ajan puhutaan siitä, mitä ollaan tekemässä, kritisoidaan huonoja juttuja, pohditaan, voisiko ne tehdä paremmin, mikä meni pieleen, mikä meni hyvin, miksi tämä meni hyvin ja näin edelleen. Ja sitä ei voi tehdä yksinään. Se, on, niin kuin, se ei välttämättä tarvitse olla pelaajan kanssa, mä teen aika, Pekka pelaa tuossa kampanjassa, mutta mä puhun aika paljon muutenkin peleissä, niin silleen, että niin kuin, me käydään kaljalla ja puhutaan peleistä, mutta niin kuin, muutenkin puhun pelaajan kanssa siitä, että se tuntuu vähän tällaiset, ja sitten pelaajat sanoo, mitä se tuntuu niistä, ja se, silleen se homma etenee, ja kaikkien, niin kuin, kaikki pelaajat kokee, että ne voi pelata paremmin, ja oppii omasta pelaamista, ihan siis ei ainoastaan siinä kampanjassa, vaan roolipelaamista yleensäkin, silleen sitä oppii, kun yrittää. Järjestelmällinen tietojen tallentaminen. Tämä on tämmöinen, niin kuin, että kun tietoa on paljon, niin sitten pitää opetella sellaisia asioita, kuten esimerkiksi, että vaikkapa kannattaa laittaa, että kaikki hahmobriefit tallennetaan aina samalla nimimuodolla, jotta ne tulee sellaiseen järjestykseen, että jos sä haluat löytää sen jonkun NPC:n jostain, kun sulla on 150 hahmoa siinä listassa, niin, ja sä et ihan välttämättä muista, mikä sen etunimi oli, niin sitten jos ne on järjestetty etunimi sukunimi järjestykseen, niin tämä voi olla vitu vaivalloista, erityisesti jos se sukunimi ei ole siinä niin kuin tiedostonimessä. Tehän tällaisia juttuja. Ja sit voi, tai mikä kenellekin on, myöskin niitä voi haluta laittaa ehkä konteksteita tai vaikka kansioida tai jotain. Tai mikä se tieto onkaan, mitä kerää. Mutta se, joku semmoinen niin kuin miettii, että mikä on sen kampanjan kannalta relevantti tieto ja tallentaa sen relevantti tiedon sellaisella tavalla, että se pystyy löytämään, käsittelemään, lisäämään pitkällä aikavälillä niin, että se pysyy hallinnassa. Oliko se? Joo. Backupit, ihan oikeasti backupit. Niin, backupit, joo. Eikä me mikään kaikki, ehkä laavassa 10 yli. No, okay. Sitten vielä tarpeiden ennakointi. Se on semmoinen niin kuin, tämmöinen perus, siitä nyt ollaan vähän puhuttu, vaan että muistaa sen, että pelijohtaja yleensä kuitenkin suunnilleen tietää, mitä on tulossa. Niin, erityisesti pitkässä kampanjassa pystyt tekemään aika kauaskin meneviä päätöksiä silleen, että sä voit aika aikaisen vaiheessa todeta, että todennäköisesti ne tulee joskus tartteet tällaisia baareja. Sitten kun sä nyt oot koneella istumassa ja etsimässä musaa baareille, niin jos sä löydät biisiä, joka ei sovi ihan tähän, niin sitten voi silleen, että mä voin käyttää tämän myöhemmin. Että voi silleen niin kuin kerätä semmoista niin kuin arkistoa esimerkiksi silleen, että mulla on näitä kaikkia erilaisia mahdollisia baaribiisejä ja kuvia erilaisista baareista, joita mä voin käyttää. Tai palatseja, että hakee kuvaa oikeanlaiselle palatsille. Niin ei kannata tehdä silleen, että ottaa vaan sen oikean kuvan talteen, vaan ottaa ne niin kuin ihan vitusti. Mulla on semmoinen hirveä kansiollinen, kaiken näköisiä kivisiä kartanoita ja palatseja ja kaikkea muuta. Iso kansio, josta mä sitten kaivan silleen, että no nyt mä tarvitsisin tämmöisiä, jos se olisi AI:ta. Tik, toi on hyvä. Ihman, että mun tarvitsee joka, niin mä, ja mä saan sen silloin pelisession aikana suoraan repästyä. Oliko tähän vielä selvyys? Joo, miten ennakoi hommaa, niin itselläni on ollut tämä, että kyselee aina pelaajilta pelikerran lopuksi, että mitkä teidän niin sanotut tavoitteet on seuraava pelikerralla, että jos teillä on joku tavoite, niin voi sanoa sen etukäteen, niin pystyy itse miettimään, että okei, ne menee nyt tonne kylään, niin mietin sinne jotain. Joo, tuolla takana muistutettiin tosiaan hyvästä tavasta sinänsä, että kysy pelisession lopuksi pelaajilta, että mitä te muuten aiotte tehdä niin kuin tässä jatkossa, jotta voi huomioida niin lopuksi siis, jotta ne voi huomioida seuraava kerran. Tosiaan käytännössä tästä sunkin kokemuksen varmaan aika usein on, että sitten seuraava pelikerralla ne ei tee kyllä yhtään silleen, mutta se on se tähän. Mulla on omassa pelissäni tiettyjä niin kuin semmoisia tapahtumasuuntia, joista mä oon ihan suoraan sanonut pelaajille, että mikäli päätätte lähteä tähän suuntaan tekemään juttuja, mulla on siis hyvin hiekkalaatikkohenkinen tämmöinen Shadowrun, niin se ei voi tapahtua siinä sessiossa. Et sit siihen, ja sitten niin sit siinä on joku semmoinen todella niin jostain tikuista kehitetty aasinsilta, että koska datan etsiminen bla bla tai jotain semmoista niin tehty semmoiseksi, että millä se voi niin just myydä hahmoille, mutta pelaajat tietää, että syy on se, että se suunta on kyllä vapaa pelaajille, mutta sitä ei ole valmisteltu, koska se on niin suuritöinen. Että yli, jos te päätätte tuota syndikaattia alkaa tosissanne ampumaan, tai varsinkin jos ajatte lähteä tappamaan sen pomoja, niin te ette voi tehdä sitä siinä sessiossa, koska sitten mun pitää miettiä, että miten se paranoidipomo on suojautunut. Mä en jaksa nähdä sitä valtavaa vaivaa
vaan siltä varalta, että hahmot joskus päättäisi lähteä sinne. Tuohon muuten itse asiassa tämmöisenä peli- tai hyvä tapa tyyppisenä kysymyksenä, että olen itse nykyään ruvennut siihen, että jos pelaajat sessioon lopussa sanovat, että me voitaisiin jatkossa seuraavaksi tehdä näin, niin sit mä niinku jo ennen eroa sessioon, että seuraavassa sessiossa okei, me tehdään, tämä on sitten se, mitä tulee tapahtumaan. Et se on sitten päätetty, että te olette nyt päättäneet sen, sitä ei voi enää muuttaa. Et seuraava sessio sitten aloitetaan siitä, kun te olette menossa sen pyssyn kanssa vittu ovesta sisään. Että ei, niinku, et ei enää. Pelijohtajalla on se matsku siinä. Sitä paitsi nopeuttaakin juttuja. Jes, metapelistä, eli millaisia ongelmia, tai siis miten käsitellä sit isoissa pitkissä kampanjoissa tulevia niin kuin tämmöisiä alamäkikohtia. Eli siis kaikki ongelmia on täysin, niin kuin pitkän kampanjan kaikki ongelmia on täysin mahdotonta ennustaa, siitä ei kannata missään nimessä yrittää. Mä en yrittänyt tehdä edes mitään alustavaa listaa, koska se on niin kiinni pelistä ja pelaajista. Ja mitäköhän mun pitää tähän nyt sanoa? Se, mitä pitää olla valmis tekemään, niin siinä vaiheessa, kun peliä on pelattu pitkään, niin sitten kun siinä huomaa, että joku juttu ei nyt toimi ollenkaan, niin siinä pitää joskus tehdä siis todella, todella radikaaliraakoja muutoksia. Mä jossain vaiheessa omassa Shadowrunissa heitin täysin ympäri kokonaan koko pelin sisään tulevan rahatalouden, koska mä olen kalibroinnissa aivan päin helvettiä ja siitä tuli ongelmia hahmoille ja pelaaja alkoi vituttaa se, koska hahmolla oli koko ajan ongelmia rahan kanssa, vaikka sinne ei oikeastaan, niin kuin, hahmon piti olla päteviä, mutta sitten yhtäkkiä ei ollut rahaa mihinkään ja kaikkea tämmöistä. Välillä pitää olla valmis irrottautumaan sen pelin niin kuin sisäisestä, niin kuin siis siitä maailman sisäisestä logiikasta ja ajallista kronologiasta, että vaikka niin kuin koko kampanjan ajan nyt olisi pelattu, no esimerkiksi just noiden rahojen kanssa. Se on oikeastaan oikein hyvä esimerkki, koska kun rahaa tuli liian vähän sisään, pelaaja alkoi vituttaa. Sitten siinä vaiheessa, kun tein sen revampin, niin sitten vaan sovittiin, että ei enää huomioi, tai siis sitä muutosta ei niin kuin tavallaan tapahtunut hahmojen päässä, vaan että ne ikään kuin on aina saanut suhteessa siihen uuteen rahasummaan rahaa. Vaikka oikeasti ne ei saanut alussa. Et alussa ne saa jostain keikasta vaikka 2 000, nyt ne saa 20 000. Mut siihen, niin kuin, siihen muutoskohtaan ei vaan puututa, vaan sellainen, niin että no, alussa oli vähän rahaa, mutta kukaan ei puhu niistä summista enää ikinä. Ja se saatiin korjattua sillä, mutta se oli nimenomaan, että siinä pitää niin kuin myös pelaajille hyvin selkeästi sanoa, että tässä tehdään nyt tällainen NIRSC-muutos, joka muuttaa historiaa, mutta me ei aleta räpnäämään lukuja, tai se silleen, että siihen ei niin kuin puututa. Toinen, mikä on mielenkiintoinen ongelma, mihin mä törmäsin, jos se joutui kanssa vähän niin kuin muuttamaan asioita, oli, että kun kaikki varmaan tietää, että pelissä pelataan usein aika niin kuin sellaisia ongelmallisia tilanteita, että semmoinen, kaikki on tosi hyvin ja aurinko paistaa, pelejä ei ihan hirveästi pelata, mutta niitä päiviä kuvaillaan sinne sekaan, pelijohtaja sanoo, että no niin, sitten sen jälkeen teillä on ollut silloin maa joku viikko, mutta seuraavassa sessiossa kuitenkin taas ninjat ampuu hahmoja päähän ja sitten meinataan kuolla, niin siitä voi tulla hyvin iso ongelma, kun pelaajille tulee sellainen fiilis, että hahmot on koko ajan paineen alla. Hahmot ei ole ollut, mutta pelaajat on ollut, joten pelaajien päässä hahmot on ollut, joten hahmot alkaa paatumaan, stressaantumaan, vaikka niiden ehkä ei pitäisi. Mä joudun itse käymään tästä hyvin pitkän keskustelun omassa kampanjassani jossain pelin ehkä 100 tienailla. Ja sitten käytiin läpi sitä, että niin kuin kaikki pelaajatkin niin kuin jäi oikein miettimään, että niin, no, onhan tässä kieltämättä lomaa ollut ja on todella rahaakin nykyään tullut, että me ollaan vaan käytetty se kaikki. Ja niin kuin, no onhan mulla itse asiassa uutta kyberreikiä silleen, niin kuin, että välillä pitää niin kuin järjestelmällisesti käydä läpi, että mitä siellä on niin kuin oikeasti tapahtunut. Ja korjata se ongelma, tämä ongelma esimerkiksi sillä tavalla. Koska niin kuin, siinä meni pitkään tajuta, että mistä on kysymys. Miksi kaikkien mielestä vaan hahmo ei vituttaa koko ajan? Tämä oli vähän sekava selitys, mutta... Tuntuuko siinä, mistä hahmot? Joo. Ei tämä mustakaan kuulosta sekavalta. Joo. Taustamateriaali. Niin kun, en tiedä, kenellä on taipumusta tuottaa, että se taustamateriaali on vähän niin kuin tämän näköistä, mutta joskus se menee vähän tällaiseksi. Ja seuraava aihe on siis se, että kun
isossa kampanjassa kysymyksiä, että jos taustamateriaalia on paljon, miten sitä sitten välitetään pelaajille? Ja tässä nyt meillä on tässä Kadasorva Kalvolaan, Kupikin Kalvo käsittelee kahta eri lähestymistapaa tähän ongelmaan. Tässä ensimmäinen lähtökohta on se, että on tämä niin kuin, kaikki heti alussa, tai tavallaan voi sanoa niin kuin iso pohjatyö. Eli tahtoo sanoa sitä, että niin kuin, esimerkiksi jossain kampanjassa, mitä Pekka pelasi, oli sillä, että mitä pelijohtaja löi 50-sivuisen niin kuin, maailmataustan silleen, pam, lukekaa toi, sen jälkeen aloitetaan. Ja se piti sitten lukea. Ja tässä on puolensa ja puolensa. Niin kuin, se tietysti tarkoittaa käytännössä, että pelaajien pitää niin kuin sinne ennen kampanjaa jo niin kuin tehdä ihan silleen töitä, että jos sitä matskua on oikeasti niin kuin sivukaupoita, joku kuka tahansa, joka on mennyt larppi, jos on niin kuin isompi taustamateriaali, tietää sen, että sitä luettavaa voi tulla aika paljon, eikä se niin kuin riitä se, että kun sä luet sen kerran läpi, vaan sitä lukee 2-3 kertaa, ja sitten kun sä luet sen jonkun yhden ryhmäbriefin, ja sitten toisen ryhmäbriefin, ja kolmannen ryhmäbriefin, ja sitten sä vasta hiljalleen rupeat tajumaan sitä ekaa ryhmäbriefiä, kun niin kuin sä näet ne erot niiden kesken ja näin edelleen. Sitä voit tosi moneen kertaan lukea. Mikä tietysti ei siis ole välttämättä paha asia, erityisesti jos sä haluat niin kuin silleen karsia pelaajat, et ole ihan varma, että onko ne pelaajat sellaisia, että ne oikeasti lukee taustamateriaalit. Niin sit sä voit niin kuin silleen tarkistaa, että niin kuin sä löyt sille 50 sivua käteen, ja jos sä sanoo, että ei kiitos, niin sit sä tiedät, että se ei ole tullut sun kampanjaa. Ja kaikki on tyytyväisiä. Kaikki niin kuin pelaaja tietää, että ahaa, okei, tämä ei, niin kuin, tämä ei ole mun juttu. Ja pelijohtaja voi sanoa, että okei, nyt et ei pääse käymään, niin että pelaaja tulee sinne ekaan sessioon silleen, että no niin, ja sitten se saa sen 50 sivua käteensä. Niin, tämä on vähän huono järjestys asioille. Yhtenäisen maailmankuvan luominen on helpompaa. Kun ajetaan paljon materiaaleja heti alussa, niin ne pelaat voi vaikka keskustella pelijohtajan kanssa keskenään. Sitä voi niin kuin, paljon helpompi niin kuin, käyttää paljon, voidaan käyttää aikaa siihen, että kaikilla on nyt yhtenäinen käsitys. Toisaalta, kun sitä materiaalia on paljon jo valmiiksi olemassa, niin sitten ihmisillä on todennäköisesti vähän parempi niin kuin, jaettu niin kuin, todellisuus, kuviteltu todellisuus. Huonona puolena pelaaminen voi alkuun tuntua raskaalta. Tämä on siis tämmöinen hirveän, että pelaajat reagoivat tähän hirveän eri lailla. Mä en itse tykkää tehdä näin, siis en pelaajana enkä pelinjohtajana. Toiset, mä tiedän, että toiset taas nimenomaan haluaa mieluummin näin päin sen, kun verrattuna vähän toisiin tapoihin. Mutta niin kuin mä itse koen, että tämä on, siis, että mä koen sen raskaaksi sillä tavalla, että niin kuin se alussa pelaaminen on mulle tällaisessa tilanteessa raskasta. Tämä on yksi syy, minkä tekee hirveästi tykkää itse asiassa larppaamisesta, on se, että mä koen sen aika raskaaksi sen alkutilanteen, että mä tunnen painetta osata sen materiaalin. Ja mun on vaikea pelata sitä hahmoa, niin kun mä ajattelen sitä, että muistanko mä sen materiaalin oikein. Vaikka mä sinänsä tiedän, että ei se nyt oikeasti niin paljon väliä, mutta mä en silti, niin kuin, että mä en vaan, niin kuin, että se on niin kuin semmoinen henkinen painolasti, se tuottaa mulle stressiä ja vaivaa. Ja myöskin helposti siinä käy myös niin, että se tulee luottua sitä taustamateriaalia eikä sitä hahmoa. Eikä tule niin kuin välttämättä mietittyä sitä mun omaa hahmoa ihan hirveästi, kun mä oon lukenut sitä matskua. Sitten muistutuksena vaan, että tässäkin, jos vaikka kirjoittaisi niin kuin ensiksi silleen hirveän hienon wikisivun tekee kampanjalle ja näin edelleen, niin jotenkin pitää rajoittaa se. Siis ei vaan sen takia, että oman työmäärän takia, vaan sen takia, että pelaajien omaksumiskyky on rajallinen. Että ei vaan voi niin kuin tuottaa ihan loputtomasti materiaalia ja olettaa, että pelaajat lukee sen. Et pitää vaan niin kuin miettiä vähän sitä, että mikä on se, mitä niiden pelaajien nyt oikeasti tarvitsee tietää. Tai mistä niillä on hyvä. Tai vaikka lukisi, niin ei osaa sitä kuitenkaan, koska niinku ei sitä voi, siis lukeminen ja omaksuminen on kaksi eri asiaa. Joo. Ja tässä nyt sitten tämmöinen, että jos tätä metodia haluaa käyttää, niin tässä mä sanoin, tämä nyt on vähän niin kuin mutustelu, koska mä en itse tee tosiaan tällä tavalla aloita kampanjoita, mutta sanoisin, tämä olisi mun ohjeeni, että jos haluaa tehdä näin, niin mikä sitten on se materiaali, joka haluaa aluksi tuottaa, niin on se, mikä on siis kampanjan rakenteen kannalta olennaista. Eli just se, että jos se on paikka, niin sitten voi tosiaan kirjoittaa semmoisen niin yksityiskohtaisen, piirtää ison hienon yksityiskohtaisen kartan siitä kaupungista tai maastosta, missä mennään, ja yksi paikkakuvauksia ja loputon lista ja kaikkea tällaista, ihan hirveästi tällaista materiaalia voi tuottaa kerran. Ja se on tosi hyödyllistä, ja sitä voi todennäköisesti kampanjaa pyörittää hirveän pitkälle
pelkästään sillä materiaalilla, minkä sä oot tehnyt ennen kampanjaa. Sun ei sitten niin kampanjan aikana tarvitse tehdä enää ihan hirveästi mitään, jos sä oot tehnyt tämän alkutyössä tarpeeksi hyvin. Tai sitten jos on niin kuin, esimerkiksi mun tämänhetkinen kampanja on enemmän sitä tyyppiä, että se on tämmöinen niin kuin enemmän sosiaalisten verkostojen keskinäiset asiat, poliittinen peli, niin, niin tärkeää on se, mitkä on niin kuin yhteiskunnalliset instituutit ja ketkä on ne johtohenkilöt ja millaisia on tyyppeinä. Niin kun mulla on niitä NPC:itä, siis mulla on ihan oikeasti silleen, mä joskus asiin joku 30 suunnilleen erilaista toimijaa, ja niillä on kaikilla johtohenkilöillä on nimet ja persoonat. Ja tää oli aika iso homma tehdä, ja tää oli sit suunnilleen kaikki, mitä mä tein. Mitään hirveästi, mitään muuta mulla ei ole siihen, sit pikkasen teknologiaa. Sit melkein kaikki muu keksittiin sitten niinku siinä kampanjan mennessä. Joo, siis ihan alussa mulla ei ollut kyllä niille nimiä vielä, mulla oli vasta tahot listattu, koska mä en tosiaan lähtenyt tästä. Ja sitten hyvänä ja huonona puolella, että se materiaali tietysti täytyy olla valmista siinä niin kuin ennen kampanjan alkua. Eli tämä tarkoittaa sitä, että kun sulla on se aika siitä, kun sä saat idean, että hei, mä haluan vetää tällaista kampanjaa, mä haluan vetää mun eeppistä synkkää yhteiskuntaskifiä, niin siihen, kun sä oikeasti pelaat sitä eeppistä synkkää yhteiskuntaskifiä, niin se voi olla aika pitkä, koska sulla menee aika paljon aikaa siihen, että sä kirjoitat sitä materiaalia siellä tikka-takka-takka-takka koneella. Erityisesti jos sä töiden lomassa kirjoitat, niin se voi olla semmoinen niin kuin monta kuukautta ihan helposti. Ja tässä on hyvä ja huono puoli toki. Sitten se materiaali tulee, jos ottaa tämän asenteen, että ensiksi materiaali pitää olla valmis ennen kuin mä rupean aloittaa peliin, niin sitten se tulee tehtyä todennäköisemmin. Huono puoli on tietysti se, että sit jos se ei tule tehtyä, niin se kampanja ei koskaan toteudu. Mutta no, se on sitten kukin, miten kukin tähän kysymykseen suhtautuu. Onko sun täältä? Sitten se toinen tapa. Tämä on se, mitä mä itse tein. Osittain sen takia, että mä uskon aika vahvasti siihen, että niinku inspiraatiosta pitää päästä tekemään aika nopeasti. Et se on se niinku tapa, miten mä esimerkiksi motivaatiota pidän itse yllä aika vahvasti, että kun mua inspaa joku juttu, niin sitä tehdään sitten heti. Ja sen takia lähdettiin se, että tarkoittaa sitä, että maailma on kehitetään aika pieni pala, siis vaan sen verran, kun tyypit tarvii. Ja sitten niinku lähdetään siitä, että sitä maailmamateriaalia syötetään pelaajille vaan niin sille aika pienissä paloissa. Ja itse asiassa se ihan iso osa siitä, mitä mä teen siinä kampanjassa, on vaan se, että periaatteessa itse aika monta sessiota tulee ihan vaan siitä, että niin on paljon sellaisia sessioita, joiden koko funktio on oikeastaan tietystä mun näkökulmasta on se, että mulla on idea siitä, millaista siellä maailmassa on, ja sitten mä haluan, että se pelataan. Tässä on siis myöskin pelillisesti semmoinen hyvä puoli, että se on mun mielestä kiinnostavaa, että jos mulla on idea tämmöistä tietynlaista avaruusasemasta, niin sen sijaan, että mä kerron, että niin kuin kirjoitan jonkun tämmöisen kuvauksen siitä, että millainen se avaruusasema on, joka on musta tosi hieno, niin tämä ei mun mielestä ole niin kuin se roolipelaamisessa juttu, vaan se roolipelaamisessa on se juttu, että me pelataan se, ja sitten toisaalta, ja niin kuin, että mä mieluummin välitän sen myös pelaajille, niin kuin, esitän sen pelaajille sillä tavalla, että ne tulee sinne kuvailemaan sitä ja ne pelaa sitä, ja mä koen, että se on myöskin niin kuin pelaajille omaksuttava, siis itse mä koen pelaajana tällä tavalla asiat omaksuttavammiksi. Että jos sitä, niin kuin, että sieltä tulee, että aloitetaan ekassa sessiossa, että ekassa sessiossa tullaan paikalle, niin tyypit ei välttämättä, ihan ekassa sessiossa, missä ihmiset pelas, niin ne tiesi suunnilleen, että on kaupunki, nimeämätön kaupunki ja on suku. Ei ole tietoa, on kaksi sukua tarkalleen, tai ei ole mitään tietoa mistään muista suvuista ja on tehdas ja sitten niillä on pyssyjä ja panssarit. Ja sitten se tehdas otetaan haltuun. Ja tämä oli about, siinä oli A4-mittaiset briefit, yksi sivu per pelaaja, neljä pelaajaa. Ja tämä oli kaikki materiaali, mitä ne niinku suunnilleen oli. Sen tietysti promovisio-videoon ja tällaisen lisäksi. Ihan hyvin se meni. Mutta tietysti se tarkoittaa sitä, että pelaajat ei ne sit voi ihan hirveästi tehdä tiettyjä juttuja, ja sitten ne joutuu, ja se vaatii sen, että pelaajien pitää siinä alussa niin kuin orientoitua tähän. Että niitä ei sitten ihan hirveästi voi haa, että niiden pitää niin kuin olla sen tyyppisiä pelaajina. Toiset pelaajat kokee sen ongelmalliseksi, että ne ei halua, ne kokee vaikeaksi pelata, jos ei ne niin kuin ymmärrä esimerkiksi, että jos ei esimerkiksi tiedä, että niin kuin, ne kokee tarpeelliseksi ymmärtää esimerkiksi, että jos mä oon tarkastaja ja toi on komentaja, niin kuin, että mut toi on niin kuin armeijan tyyppi ja mä oon joku kirjanpitäjä niin kuin varsinaisesti tai tilintarkastaja, niin miten tämä niin kuin toimii, mikä näiden meidän organisaatioiden suhde oikeasti on. Jotkut pelaajat on tällaisia, ne kokee tarpeelliseksi, että niin kuin ymmärtää tällaisia kysymyksiä, jotta ne pystyy ymmärtämään niiden hahmojen suhteita. Ja se niille tämä on vaikeaa. Ja sen takia tämä on niin tämmöinen, että ei voi sanoa kumpi parempi, mutta niissä on näitä aika isoja eroja siitä tulee.
Hyvänä puolella tosiaan. Kampanja voi olla aika vähällä pohjatyöllä. Se, mulla se oli semmoinen parin kuukauden homma kaikkinensa, se oli enimmäkseen sellaista, että niin kuin istutaan luennolla ja sitten piirellään vihkoa. Että tota, et siinä ei ollut semmoista, niin kuin kauhean semmoista aktiivista työntekoa ei ollut. Se oli enemmän semmoista päässä pyöritetään, mitä haluaa tehdä. Hyvänä puolella myös, kun sitä rupeaa tekemään pala kerrallaan, niin eipä tule tehty hirveästi turhaa työtä. Että sitä tulee tehtyä siitä mukaan, kun sitä tulee tarvittua. Sitten tämmöinen erityisen pointtina, että jos sitä taustamaailmaa ei ole kauhean selkeästi välitetty, niin silloin sitten se vision pitää olla sellainen, että se on sitten jokaisella niin kuin tulikirjaimella päässä, koska muuten ei tule vittu mistään mitään, koska jos ne ei tiedä missä ne pelaa, eikä ne tiedä miksi ne pelaa, niin sitten ei kyllä tiedetä mitä pelataan yhdessä. Että et sitten se, niin kuin se todella se visio on ihan täysin välttämätön. Yes. Eli sitten vähän näistä vuosia kestävistä kampanjoista. Niissä siis, no ajatus on tärkeä, se kuulostaa hirveän simppeliltä, mutta niin kuin se ei loppujen lopuksi itse asiassa ole. Siis pitkä kampanja, just oli kysymys tästä, että miten motivaatio pysyy yllä, niin siitä ei mun kokemuksella tule yhtään mitään, jos sulla ei ole jotain kantavaa ajatusta. Et, miksi sä sitä vedät tai mihin sä oot sitä vetämässä. Jos sitä ei ole, niin se kannattaa luoda itselleen päähän, koska sillä sitten pystyy, se on vähän niin kuin, se on vähän sama juttu kuin visiossa, mutta sitten se on enemmän sellainen pelijohtajan oma sellainen niin kuin suuntaviiva, että mitä ollaan tekemässä, että esimerkiksi no, Näkymien reunalta alkoi tosiaan kesäkampanjana, mutta nykyään sen tarkoitus on selvittää, että kun hahmot tulee uusina tyyppinä kaupunkiin, niin tuleeko niistä niin kuin lopulta kaupungin kovin jätkiä vai kompastuiko ne jossain vaiheessa siihen voimaportailla ylöspäin kiipeämiseen ja tippuu takaisin alas. Ja siinä vaiheessa, kun jompikumpi näistä käy, eli joko hahmot on sitten niin kuin tosi kovia kukkoja tunkialla, tai sitten upannut uudestaan alas, niin sitten siinä vaiheessa aletaan siihen pisteessä, että kampanja loppuu. Paitsi jos se on menossa yli 300 peli, niin sitten mä oon luvannut itselleni, että sen yli se ei saa mennä. Osallistujien pitää tietää, mihin ne ryhtyy. Tästä puhuttiin jo aikaisemmin, mutta mä päätän tätä silti uudestaan, koska siitä tulee pelille. Sitä saattaa pystyä käyttämään hyväkseen, jos joku lopettaa kesken yhtäkkiä. Mutta se on kyllä pelijohtajalle ihan valtava päävaiva siinä vaiheessa, että mun kampanjasta on lopettanut yksi pelaaja tuosta kampanjasta 30 pelin jälkeen, se oli porukan johtaja. Onneksi se lopetti semmoisen tilanteeseen, että se oli just lähtenyt käymään ulkomailla se hahmo, ja sitten puff, se ei vähinkään tullut takaisin. Muut hahmot lähti etsiin sitä, ei löytänyt. Mä sain sumutettua pelaajia puoli vuotta ja varmaan 20 sessioa tai jotain ennen kuin niille selvisi, että pelaaja on lopettanut, eikä vaan se, että hahmo on kadonnut. Siitä tuli oikeasti ihan sikahyvää peliä, mutta se trikki toimii niin kuin kerran ja sitten se aiheutti siis tosi paljon päävaivaa. Sen mukana meni ihan hirveät määrät kontakteja hahmoilta, juonia, koska kukaan muu ei tiennyt joistain jutuista, kaikkea sellaista. Ja osa oli semmoista, että mä en keksinyt enää keinoja tuoda niitä järkevästi takaisin peliin siinä vaiheessa, kun piti kiinni tiukasti siitä, että tapahtumilla on seuraukset, eikä vaan silleen, että oho, löydätte sitten sen salaisen päiväkirjan, jota se ei oikeasti pitänyt. Ja niin kuin näin. Tarkkaa vituutta pitkälle kampanjalle ei tarvitse tietää, mutta se niin kuin omat tieviitot on siinä tärkeitä, että jos ei nyt ihan alussa, niin aika pian kannattaa olla joku ymmärrys omista lopetuskriteereistä. Koska pitkä kampanja, joka ei lopu, siitä tulee kohta kalvo, tai siis puhun siitä kohta lisää, mutta se ei niinku, se on tosi turhauttava sekä pelaajalle että pelijohtajalle. Että jos se vaan niinku kuolee pois, kun on ensin vuosia tehty töitä. Joo, sit kun pelataan tosi pitkään, niin pienten asioiden pelaaminen niin kun on varsinkin alkuvaiheessa tosi tärkeää, koska siinä vaiheessa, jos ollaan pelaamassa vaikka sanotaan no 50 peliä tai jotain, mikä nyt on käytetty pitkä, niin
on tärkeää, että se maailman pienet nyanssit asettuu kohdilleen niin hyvin ja vakaasti, että niitä ei joka kerta tarvitse uudelleen toistaa, jotta sitten myöhemmin niistä voidaan käyttää hyväksi elävöittämään sitä maailmaa ilman, että se täytyy koko aika pelata uudelleen ja uudelleen. Ja lisäksi siinä alkuvaiheessa se auttaa niin kuin tutustumaan siihen uuteen maailmaan silleen, että hahmot ei ole koko aika niin kuin potentiaalisesti menettämässä kaikkea. Että esimerkiksi alussa kannattaa pelata sitä, että hahmot lähtee ostamaan röökiä ja sitten ne törmää jengiläisiin ja sitten tulee ehkä pieni tulitaistelu ja sitten ne oppii, että jaha, täällä alueella on tämmöisiä jengiläisiä, jotka alkaa ampua suoraan, selvä. Tämmöinen meininki on tässä osassa maailmaa. Sitten kun pelataan pitkään, niin sen pelin sisäisen ajan pitää myöskin pystyä kulumaan, koska muuten siitä tulee semmoista turbo, niin kutsutaan turborealismia, että hahmot on ollut kaupungissa, sanotaan vaikka puoli vuotta, peliä on pelattu 4 vuotta ja joku 100 sessioa. Ja sitten kun aletaan laskea, että niin hetkinen, nyt meidän hahmot on ihan oikeasti ollut kyllä tulitaistelussa joka toinen päivä, eihän tässä ole mitään järkeä. Eli sinne pitää saada ne tauot, jotta se logiikka pysyy. Ja sit kun niitä taukoja tehdään, niin niille kannattaa jonkinlainen mekaniikka miettiä, koska usein pelaajat haluaisivat kuitenkin, että niillä tauoilla niiden hahmoille tulee juttuja ja niin kuin maailmassa tapahtuu jotain. Semmoinen, mikä muuttuu hankalaksi, tai siis on hankalaa kaikissa peleissä, mutta pitkässä kampanjassa, se alkaa jossain vaiheessa kaipaamaan, että sen saisi toimivaksi, on niin kuin arkisten tilanteiden pelaaminen. Et kaikki on varmaan yrittänyt jossain fiktiivisessä maailmassa pelata jotain kahvipöytäkeskusteluhahmoilla ja tietää, että se on ihan tuhottoman vaikeaa, jos se maailma ei ole ihan älyttömän tuttu. Ja sitten vaikka se olisi tosi tuttu, niin se on edelleen todella hankalaa. Samoin kaikki tämmöiset niin kuin hahmojen perhesuhteet. Lyhyissä kampanjoissa niillä ei ole useinkaan hirveästi väliä, koska usein mennään aika rytinällä jonnekin. Pitkissä kampanjoissa niillä alkaa olla enemmässä määrin väliä, että mitkä sen hahmon motiivit pidemmän päälle on. Ja sitten siinä vaiheessa semmoiset asiat kuin miten se hahmo elää ja kenestä se välittää alkaa muuttua paljon tärkeämmäksi. Niin käsittely on vaikeaa, mutta äärimmäisen palkitsevaa. Näihin kaikkiin oppii. Nykyään mun pelaajat pystyy puhumaan tuntikausia paskaa hahmoillaan pelimaailman asioista silleen, että välillä vaan silleen, että joo, aikakohan ei ikinä mennä mihinkään asiaan. Pitäisikö tämä katkaista tai kohtaisi? Ne ei ole kyllä taas suunnitellut keikkaansa vielä yhtään, kun ne puhuu vaan niin kuin aseista ja autoista ja naisista. No joo. No niillä, että ollaan hauskaa. Ehkä mä kirjoitan seuraava seikkailu tässä samalla. Onko kysymyksiä tähän? Mä voisin tämän kotiaseiden käsittelyyn kommentoida, että pitkissä kampanjoissa tulee kyllä tämä kanssa, että niinku, hahmolla niinku kannattaa, että jos asioita useilta hahmolta puuttuu, on rakkauselämä, seksielämä, jompikumpi tai molemmat. Pitkällä aikavälillä tämä on yksi semmoinen tosi iso asia, että jos niillä ei ole niinku, perheet vielä jotenkin menee, jos ne ei asu samassa kaupungissa näille, mutta niin kuin, ihmisille, se nyt on aika semmoinen iso osa ihmisten elämän niin kuin sitä arkea pyörittävää kysymystä. On kysymys siitä, että onko niillä parisuhdetta, haluaako ne parisuhdetta, onko niillä seksiä, haluaako ne seksiä, kenen kanssa ne haluaa seksiä, miten jos ne haluaa seksiä, miten ne niin kuin pyrkii tähän tavoitteeseensa. Tämä on, ja tässä saadaan ihan sikana hyvää peliä, sikana syvennystä haamoihin, mutta myöskin sillä, se on semmoinen kysymys, että se on semmoinen, että jos ei sitä niin kuin ruveta jotenkin niin kuin jossain vaiheessa silleen suht jotenkin järjellisellä aikavälillä vähän tuomaan peliin, niin sitten se voi olla myöhäisessä vaiheessa silleen, että kun on pelattu jo silleen, että nämä hahmot on nyt jo 3 vuotta elänyt, eikä niin kuin, tähän asiaan ei ole viitattu millään lailla, niin, niin se alkaa olla sitten silleen, että kaikki hahmot alkaa nyt sitten siinä vaiheessa todeta, että ne on nyt sitten aseksuaaleja ilmeisesti, kun niitä ei kerta kaikkiaan kiinnostaa tämä kysymys. Että et se kannattaa niin kuin ihan ruveta niin kuin kiinnittää ehkä materiaalisi, jolla tarjota pikkasen sellaista, niin kuin, että niin kuin
Itse asiassa mä sanoisin, että mun lähestymistapani tähän pikemminkin on se, että mä en yleensä niin kuin tee silleen, niin kuin vinkkaan, että siellä on nyt hyvännäköinen vartija, joka näin. Tämä ei musta ole kauhean silleen toimivaa, eikä se ole pelaajille kauhean kiinnosti, koska se tulee usein pelaajille puskasta siinä ikään kuin, että ne tulee pelisessioon paikalle pelaamaan nyt sitä, että ne on jotain ihan muuta. Ja sitten siellä niinku yhtäkkiä siellä on joku tämmöinen niinku kähetyyppi ja sitten niillä olisi aikaa ruveta puhua sen kanssa näille. Mutta se ei ole se, mitä ne on tuossa pelaamaan aikana siinä mindsetissä. Vaan silleen, että pelien välillä ottaa tämän silleen kysymyksen esille, että hei, onko sun hahmollas muuten niin kuin mitään tällaisia kiinnostuksen kohteita? Jos on, niin mitä? Haluatko, että mä teen tälle jotain? Ja sitten sitä voi vähän niin kuin tukea. Ja sit mä oon esimerkiksi nyt sit kirjoitellut parille hahmolle, niin kuin pelaajahahmoille vähän silleen, että et niin kuin ne niin kuin vois vähän niin kuin ehkä olla kiinnostuneet toisistaan. Ja sitten niin pelaat voi hoitaa sen lopun, mutta niillä on niin kuin annettu joku semmoinen fiidi, että niin kuin tämmöistä olisi mahdollista. Että niin kuin tässä olisi nyt tämä paikka, että voitte täällä kanssa tehdä jotain, jos haluatte. Tai sitten tehdä tietoinen päätös, että siihen koko asiaan ei pelissä keskitytä, mutta kuitenkin tiedostaa se, että hahmoilla on tällaista elämää, mutta sitä ei pelata. Siis sekin on, niin kuin, se on mahdollisuus, mutta se kannattaa, niin kuin, jotenkin se asia kannattaa ratkaista. Tai ylipäänsä kaikki tämmöiset, niin kuin, no, se on oikeastaan siis osittain niin kuin fokuskysymys, visiokysymys, niin kuin kaikki perhesuhteet ynnä muut, että niin kuin, mitä pelissä käsitellään, mitä ei, ja onko ne olemassa siitä huolimatta, että niitä ei käsitellä. Lyhyt esimerkki siitä, miten NRS pelaajien pystyyn pistämä syndikaatti käsittelee erilaisia sijoituksiaan. Tuo jatkuu tuonne päin joku pari ruudullista ja alaspäin joku ruudullisen verran. Ja sitten tässä on näitä eri taveja ja vähän ehkä lähti tässäkin mopo jonnekin päin Hyvinkäältä. Mutta tässä on selvä puoli, että pelaajat pystyvät aina katsoa, että no mitäs meidän bisnekset? Ja sitten kuulopussa heitetään nappaa tosi paljon. Joo, meillä on pikkasen, mutta ei itse asiassa, koska tavallaan me ollaan aika paljon käsitelty näitä vuosia kestäviä kampanjan aiheita. Mennään vähän nopeammin näitä varmaan. Eikä ne, onko tämä vika? Joo, eli sitten tämä on myös näihin motivaatioon liittyviä juttuja. Eli isot muutokset on tärkeitä, koska niillä saadaan muutettua sitä kampanjaa sillä tavalla, että sekä pelijohtaja että pelaajat ravistellaan uudelleen hereille. Ja sitten saadaan niin kuin uutta puhtia siihen kampanjaan. Ne kannattaa jollain tavalla jaksottaa, jotta sitten niistä saa selkeitä siirtymiä, uusia alkuja. Siihen kannattaa sijoittaa aikahyppy mahdollisesti samaan kohtaan, jolloin se mahdollistaa myös pelaajille sen, että jos ne haluaa vähän ribuuttaa niiden hahmoa jostain kohtaa tai vähän kääntää sitä niin kuin isommin, niin sitten tulee sellaisia selkeitä kohtia, missä se on helppo tehdä. Ja loppu. Älkää jättäkö niitä pitkiä kampanjoita kuivumaan kasaan. Vaan tehkää niille mikä tahansa loppu. Siis mikä tahansa loppu on parempi kuin se, että no sit me ei vaan enää ikinä pelattu, koska ei vaan enää sovittu sessioita. Koska siinä vaiheessa, kun kaikki on upottanut siihen hommaan 5 vuotta, niin se on niinku tosi tylsää, että se vaan niinku sit haipuu jonnekin. Et edes semmonen yhden session 5 vuotta myöhemmin, missä teidän hahmot on, joku lyhyt vanha vihollinen tulee ovesta sisään ja vähän ammuskellaan. Edes sellainen on niin kuin tosi paljon parempi. Keskeinen kampanja, siis mun yksi parhaita kampanjoita on kuivunut kasaan jäänyt silleen, että se vaan niin kuin, siis missä mä olen itse pelannut, en ollut pelijohtaja. Ja siitä jäi semmoinen tosi, siis lähes niin kuin semmoinen haavamainen niin kuin henkinen semmoinen, kun se ei loppunut, ei saanut mitään semmoista niin kuin closerea sille hommalle, ei tiennyt miten niillä hahmoille käy. Pitkään hyvin hankalaa. Yes. Siinä meidän esitelmä. Joo, meillä on muutama minuutti aikaa kysymyksille ihan sille, eli meitä ihan hyvin muutama ottaa kommentteja. Kommentti tähän taustamateriaaliin ja kaiken muun hahmotteluun. Niin peli on ottanut paljon pelejä. Kuitenkin syntyy varastoa eri mekaniikoilta ja eri pelisysteemeiltä, kaikennäköisiä seikkailuja ja muuta tällaista. Niitä näppää poimia. Mutta nyt kun mä oon pelottanut hyvin pienellä aikajanalla, että mulla ei ole oikeasti aikaa laittaa kuin korkeintaan 2-3 tuntia pelin valmistelua silleen ennen peliä, nykyisessä elämäntilanteessa, niin mä oon todennut tosi hyväksi sen, että kun siinä mekaniikassa, jota pelataan, sieltä on tosi paljon taustamateriaalia ja valmisseikkailuja netistä, mitä muut on tehty tai mitä voi ostaa kaupasta. Ja sitten
eli se, että otat joku sellaisia seikkailuja, että tämä on, että luet niitä aina välillä, jos on mennyt kurssilla ja joutunut paikalla. Sitten sulla on jotain matsua, mutta sä voit poimia sen, että NPC tai sitten kun tarjotaan kaari tai sitten kun tarjotaan seikkailu lähtee liikkeelle. Ja sitten kun pelaajille tulee tämmöinen jakso, että pääsee edellisen seikkailun loppuun, tulee se tauko, että siinä iflataan, käydään kaupassa, ostetaan uusia varusteita ja mutsataan tai harrastetaan niin seksiä ja niin edelleen. Niin sitten kun aloitetaan seuraava seikkailu, niin niillä on N-kappaletta erilaisia polkuja, joista ne saa valita. Ja saa niistä niin perustiedot, että teillä on niin tällainen ja tämä tyyppi haluaa luottajien kanssa tällaisesta asiasta. Niin sitten siinä voi ottaa, että ne pelaajat valittaa sen, mihin suuntaan mennään, mutta sen jälkeen se menee hetken aikaa suoraan, kun myös siellä pelikampanjassa siellä tulee taas toisen valmiin. Mä lyhyesti nauhalle, siinä muistutettiin siitä, että tuota valmista materiaalia voi hyödyntää, niin kuin siis esimerkiksi valmiita skenuja, kampanjamateriaalia tällaista, voi hyödyntää myös sieltä, että siis niin kuin sellaiset, että lueskelee niitä ja poimii sieltä parhaita paloja, erityisesti niin kuin vanhenevalla pelijohtajalla, jolla on muutakin elämää, niin tota, kun se ei ole ollenkaan huono metodi. Muita kysymyksiä, kommentteja? No joku mitä mut tyttömiä. Joo, jos ei muuta, niin tota... Tämä oli tässä tältä iltaa. Kiitos. Yes. Otetaan tuolta vielä, sulla oli vielä joku, heitäisi mikkiin. Niin tämä oli hyvin yksinkertainen. Saanko tämän esityksen jostain? Me voidaan laittaa tämä, ensinnäkin meille voi mailata, tämä on siis nimittäin tosiaan pilvessä, niin me voidaan laittaa tämä vaikka julkiseksi, niin sitten saa sieltä vedettyä. Ja Ropeconkin kuulemma väittää huolehtivansa näistä, mutta ne on kyllä aina ennenkin väittänyt ja rehellisesti sanottuna ei ole yleensä tapahtunut sitä odotellessa. Mutta tämän linkin saa meidät pyytämällä sitten niin kuin, kyllä jälkikäteen. Me ollaan aina, meillä ei nyt ole tuossa meidän yhteistietoja, mutta kyllä ne on aika silleen, mä olen risto.ravela@gmail. Pekka, mä oon vaikea olla, mutta... Niin. Joo, mainitkaa mulle. Risto.ravela. Ei ole kauhean vaikea muistaa. Jes, kiitos teille. Kiva, kun teitä tuli näin paljon vielä tähän aikaan. Ropecon.